Hyvää iltapäivää, hyvät naiset ja miehet, arvoisa ministeri, hyvät läsnäolijat, sekä täällä paikan päällä että siellä sitten verkkoyhteyden takana, teitä on siellä paljon. Tervetuloa tähän maailman parhaiksi opettajiksi vuosina 2016-2018 toimineen opettajankoulutusfoorumin arviointijulkaisun julkistamistilaisuuteen. Tämän meidän hallituksen, Sipilän hallituksen osaaminen ja koulutus yksi kärkihankkeessa tavoitteeksi asetettiin uudistaa opettajien perus- ja täydennyskoulutus. Opettajan koulutusta uudistamaan opetus- ja kulttuuriministeriö asetti opettajan koulutusfoorumin ja kansallinen koulutuksen arviointikeskus eli Karvi puolestaan sai tehtäväkseen foorumin ulkoisen arvioinnin. Tämän arvioinnin tarkoituksena on ollut tuottaa tietoa opettajankoulutuksen uudistamiseksi valitun toimintamallin toimivuudesta ja opettajankoulutuksen kehittämisohjelman toimeenpanon tilanteesta opettajankoulutusyksiköissä sekä kolmantena opettajankoulutuksen uudistamista edistävistä ja ehkäisevistä tekijöistä. Lisäksi tämä arviointi tekee suosituksia siitä, miten opettajankoulutusfoorumin käynnistämää opettajankoulutuksen uudistamistyötä tulisi jatkaa. Arviointiryhmän puheenjohtajan kanssa olikin äsken puhetta siitä, että tämä on mielenkiintoinen arviointi, kun tässä on kyseessä tällainen ajantasaisten vaikutusten arviointi, tällainen ex nunc arviointi, eli se tarkoittaa sitä, että tässä arvioinnissa politiikkatoimenpiteen väliarviointia ja opettajankoulutusfoorumiprosessin arviointia. Tämä arviointi luo skenaarioita ja vaihtoehtoja päätöksentekoon ja jatkokehittämiseen. Ja sitten jälkikäteen toteutettava mahdollinen vaikuttavuuden arviointi tuottaa sitten tietoa, miten ne tavoitteet on saavutettu ja siitä vaikuttavuudesta, ja toimii taas sitten tulevan päätöksenteon ja kehittämisen pohjana. Haluan tässä vaiheessa jo kiittää arvioinnin suunnitteluryhmää, jonka nimet, ryhmän jäsenten nimet siellä vilahti. 20 sekuntia oli teidän luettavissanne äsken. Niitä nimiä oli paljon. Suunnitteluryhmä toimi siinä arvioinnin ensivaiheessa suunnittelemassa tätä arviointia ja tekemässä pohjatyötä sitten tälle arviointiryhmälle, varsinaiselle arviointiryhmälle. Molempia ryhmiä ja ryhmien työskentelyyn osallistuneita haluamme lämpimästi kiittää tässä arvioinnin toteutuksessa. Erityiset kiitokset tietysti arviointiryhmän puheenjohtaja professori Hannele Niemelle, joka tuleekin kohta luovuttamaan raportin opetusministeri Sanni Grahn-Laasoselle ja esittelee sen jälkeen arvioinnin tulokset. Mutta ennen kaikkea tietysti lämpimät kiitokset kaikille teille, jotka olette osallistuneet tähän arviointiin ja tuottaneet sen tietosisällön. Tästäkin oli yksi slaidi siellä 20 sekuntia teidän nähtävissänne, että näitä tiedon tuottajakin oli hyvin paljon. Eli tässäkin en pääse teitä kaikkia luettelemaan, mutta yhteiset kiitokset kaikille. Ja tietysti tämän tilaisuuden osanottajille lämpimät kiitokset sekä täällä paikan päällä oleville että etäyhteyksien päässä oleville. Tarkoituksena on tietysti, että tämä arviointi herättää myös keskustelua ja toivottavasti osallistutte tähän tärkeään aiheeseen ja siitä käytävään keskusteluun tänään ja jatkossakin hashtagillä maailman paras ope, se käy esimerkiksi, mutta monia muitakin tapoja tietysti on. Sitten arviointihankkeen projektipäällikkö, arviointineuvos Sirpa Moitus on valitettavasti nyt estynyt pääsemästä paikalle. Hän lähettää lämpimät terveisensä ja kiitoksensa kaikille osallistujille ja toivoo, että tästä tehdystä työstä on mahdollisimman suuri hyöty sekä kansallisella että paikallisella tasolla.
Vielä kerran lämpimästi tervetuloa tähän maailman parhaiksi opettajiksi opettajan koulutusfoorumin arvioinnin julkistustilaisuuteen. Ja seuraavassa ohjelmassa on sitten raportin luovutus opetusministerille ja ministeriöllekin sitä kautta. Ja sen luovutus tapahtuu sitten arviointiryhmän puheenjohtaja professori Hannele Niemen johdolla. Eli Hannele, ole hyvä. Arvoisa ministeri Grahn-Laasonen, kansallinen arviointikeskus sai tehtäväkseen opettajankoulutusfoorumin arvioinnin ja arviointiryhmä aloitti työnsä 2018. Tehtävä on ollut poikkeuksellinen, koska foorum on ollut koko ajan toiminnassa samaan aikaan. Arviointiryhmä onkin halunnut työssään katsoa nykytilaan, mutta myöskin tulevaisuuteen. Ja arviointiryhmän puheenjohtajana minulla on mieluisa tilaisuus luovuttaa arviointiraportti teille, ministeri Grahn-Laasonen. Arviointiryhmä toivoo, että raportti antaa aineksia opettajankoulutuksen jatkuvaan kehittämiseen. Olkaa hyvä, ministeri Grahn-Laasonen. Kiitoksia oikein paljon ja lämpimästi ja hyvät opettajan koulutuksen kehittäjät. Tämä otsikko maailman parhaiksi opettajiksi on kyllä hyvä otsikko. Sille on paljon katetta. Voi monella tavalla sanoa, kun maailmalla kiertää ja tapaa kollegoja ja opetusalan koulutuksen kehittäjiä eri puolilta maailmaa, niin kyllähän se niin on, että suomalainen koulutusjärjestelmä tunnetaan laajasti ja erityisesti tietysti meidän opettajista. Että se, että meillä on Suomessa korkeasti koulutetut, laajasti yhteiskunnassa arvostetut opettajat, ja joilla sitten työssä on vahva rooli, tämmöinen kehittäjä, pedagoginen niin kuin vapaus ja kehittäjärooli, niin tämä yhdistelmä on maailmanlaajuisesti tunnettu. Ja varmaan ei paljon vikaa mene, jos sanoo, että varmasti mikä tahansa maailman maa vaihtaisi koska tahansa väikseen suomalaisiin opettajiin, että meidän opettajilla on paljon kysyntää maailmalla. Ja sitten tietysti, että se voi olla näin, että meillä on niin vahva opettajuus Suomessa ja se ammatin arvostus edelleen, niin sillä on varmasti niin kuin monta historiallista syytä, että siitä monta kertaa kertonutkin, että kuinka Suomessa, kun Suomea rakennettiin jo niin kuin meidän 100-vuotisen itsenäisen historian ajan ja jo ennen sitä, niin paljoltihan sillä erilaisissa pienissä kyläkeskuksissa, niin kylissä oli niin kuin opettaja nimenomaan se, siinä keskeisessä roolissa, ehkä papin ja kirkon roolin niin kuin rinnalla, kansan kynttilöinä viemässä sitä sivistyksen ilosanomaa ja kehittämässä yhteisöä eteenpäin. Et sillä on niin kuin se historiallinen pohja, että se on ammatti on niin kuin arvostettu. Mutta toinen ihan keskeinen tekijä on sitten se opettajan koulutus, joka Suomessa on todella vahvaa. Ja se meillä on rakennettu suomalainen opettajan koulutus tutkimuksen kanssa niin kuin vahvaan rinnakkaiseloon linkkiin siellä yliopistoissa. Saamme kiittää niitä päättäjiä ja erilaisissa rooleissa toimineita, jotka silloin oli tekemässä niitä ratkaisuja, joissa päätettiin siirtää opettajan koulutus yliopistojen kasvatustieteellisiin tiedekuntiin. Ja siellä niin kuin lähdettiin siitä perusajatuksesta, että meillä on maisteritasoinen opettajan koulutus lähtökohtaisesti niin kuin perusopetuksessa ja niin kuin tässä meidän järjestelmässä. Ja näitä reittejä me nyt kuljemme, niin kuin voi sanoa, seuraavaksi varhaiskasvatuksen osalta. Että nythän tehtiin uusi varhaiskasvatuslaki, jossa lähtökohta on toistaa näitä menestysreseptejä, joita perusopetuksessa on ollut. Ja yksi niistä on ollut se, että on se jatkossa varhaiskasvatuksen opettajat koulutetaan yliopistoissa, kasvatustieteellisissä tiedekunnissa. Silloin siinä on se tiivis linkki siihen kehittämiseen ja uusimpaan tutkimustietoon ja se korkea osaaminen. Mutta näistä menestys
resepteistä, niin niihin tietysti niin kuin ne ei ole itsestään selvästi kerro meille tulevaisuudesta. Että vaikka meillä on niin poikkeuksellisen hyvä pohja, millä rakentaa kaikkea tulevaisuuden koulutusta, niin tietenkin pitää niin kuin jatkuvasti olla hereillä ja silmät auki, että mitä se tarkoittaa tulevaisuudessa, että mitä tarvitaan, jotta meillä voi tulevaisuudessakin olla ja me maailman parhaat opettajat, ja että voimme me luottaa ja luvata seuraavillekin sukupolville, että suomalainen opettajan koulutus on vahvaa ja sieltä sitten kumpuaa se meidän menestysresepti jatkossakin. Ja sen takia juuri tämä opettajan koulutus valikoitu yhdeksi niistä keskeisistä asioista, joihin haluttiin tällä hallituskaudella panostaa. Et varmasti niin kuin määrällisesti ehkä eniten resursseja, mutta lisäresursseja silloin hallituskauden alussa, kun näitä kärkihankkeita päätettiin, niin kanavoitiin nimenomaan opettajan koulutukseen. Ja se ajatus siellä taustalla oli se, että kun puhuttiin vaikka digioppimisesta tai mistä tahansa uuden opetussuunnitelman tuomasta uudesta, niin millä tavalla niin kuin se jalkautuu tämä uuden opetussuunnitelman henki ja pedagogiikka, niin se jalkautuu vain sitä kautta, että meidän opettajat itse niin kuin siihen haluaa lähteä mukaan ja että heillä on niin kuin mahdollisuus kehittää omaa ammattitaitoisen osaamistansa ja itse niin kuin oivaltaa ne asiat. Koska siinä meidän opettajuudessa on niin vahvana elementtinä se, että meillä luotetaan opettajan omaan ammattitaitoon siihen korkeaseen osaamiseen ja koulutukseen ja sitä kautta niin kuin ne metodit ja materiaalit ja kaikki se opettaminen on opettajan autonomian piirissä hyvin vahvasti. Niin sen takia silloin kaikkiaan 60 miljoonaa euroa niin kuin tähän opettajan koulutukseen niin kuin lisäresurssia, semmoista resurssia, jota ei ole aikaisemmin ollut, niin tuli. Ja sillä on mahdollistettu niin tämä tutoropettajamalli, joka on yksi osa tätä kärkihankekokonaisuutta. Se on saanut laajan ja positiivisen vastaanoton. Ja sitä mekanismia, eli sitä niin kuin vertaismentoroinnin logiikkaa ja semmoista niin kuin päivittäiseen arkeen tuotavaa kehittämistä tukea, niin voidaan kyllä soveltaa muillekin osa-alueille kuin digioppimiseen. Että se ei suinkaan ole ollut lähtökohtaisestikaan se ainoa, vaan että tämän tyyppisiä malleja mulle, että ne on myös sellaisia niin kuin tietynlaisia oivalluksia, mitä kannattaa sit levittää eri sektoreille ja tehdäänkin jo parhaillaan. Ja sitten siitä kokonaisuudesta sitten, niin kanavoitiin sit rahasta myös isot hankkeet opettajan koulutuksen ja sisällölliseen kehittämiseen, eli siellä on tutkimushankkeita ja kehittämistyötä tällä hetkellä tekeillä näissä isoissa kokonaisuuksissa. Ja ne ei suinkaan pääty vielä, että ne on, jatkuu vielä pitkälle tulevaisuuteen ja niistä varmaan parhaat palat on vasta myöhemmin tulossa. Opettajuus on ammatti, joka niin kuin vaatii todella vahvaa sitoutumista ja jossa myöskin opettajat tekee sitä niin kuin vahvasti omalla niin kuin sydämellä tämmöisenä, en tiedä voi, onko se niin kuin hyvä termi kutsumus ammatiksi, mutta et joka tapauksessa opettajat kokee niin kuin työnsä valtavan merkityksellisenä ja ovat siihen työhön valtavan sitoutuneita. Yhteiskunnalla on todella paljon odotuksia opettajan ammattia kohtaan, välillä liikaakin. Et tuntuu siltä, että välillä esitetään, että kouluun pitäisi ratkaista kaikki maailman asiat. Kasvatustehtävä syvenee, sekin on varmaan sellainen tosiasia, hyvä lausua ääneen, että lapset tulee entistä moninaisemmista taustoista ja sitä kautta sille niin kuin kasvatukselle ja sille roolille, niin opettaja varmasti tulevaisuudessa tarvitsee myöskin muidenkin ammattilaisten tukea. Erilaiset ja erilaisista taustoista tulevat lapset ja nuoret pitäisi pystyä ottamaan entistä yksilöllisemmin huomioon ja se on iso tehtävä. Opettaja meillä osaa tukea jokaisen oppimista ja löytää ne niin kuin parhaat tavat opettaa. Opettajille asetetaan myöskin vahvaa tehtävää tässä syrjäytymisen ehkäisyssä ja siihen puuttumisessa. Ja tämäkin on jälleen sellainen asia, mistä toivon, että opettajia ei jätetä yksin, vaan että meillä on siinä vahvasti moniammatillista yhteistyötä. Kansainvälisyyden ja kulttuurien välisen vuorovaikutuksen ja moninaisuuden kasvu tuo sekin uusia ammatillisia vaatimuksia opettajan työhön. Melkeinpä ihan mikä tahansa yhteiskunnan ilmiö, niin aina sanotaan, että tämä koulu voisi hoitaa. Ja tässä meillä täytyy ehkä ollakin niin kuin aika varovaisia, ettei sälytetä liikaa kerralla. Tällä hetkellä koulutusjärjestelmässä on käynnissä isoja uudistuksia, muutoksia. On tehty paljon työtä, kehittämistyötä ja keskusteluakin siitä käydään parhaillaan. Se, mikä vahvuus meidän täytyy pystyä säilyttämään, on se, että kaikki mitä tehdään, niin sillä pitää olla vahva yhteys tutkimukseen ja tutkittuun tietoon ja hyödyntää sitä. Ja näin mun mielestä on kyllä toimittu esimerkiksi vaikkapa ajatellen sitä uutta varhaiskasvatuslakia.
opetussuunnitelmaprosessia perusopetuksessa. Se kesti noin 4 vuotta ja siihen osallistui tuhansia ihmisiä. Siellä on vahvasti osaamista pohjalla. Ammatillisen koulutuksen reformi, se on todella laajassa vuorovaikutuksessa eri sidosryhmien ja myöskin esimerkiksi ammatillisten opettajan koulutuslaitosten kanssa tehty. Lukiouudistus vahvistaa yleissivistystä ja siellä hyödynsimme muun muassa tutkimustietoa tästä nuorten kokemasta kasvavasta uupumuksesta ja stressistä. Siellä oli vahvaa tutkimustietoa pohjalla. Ja sitten korkeakouluvisio 2030. Hän viitottaa Suomelle tietä nostaa koulutustasoa sinne vuoteen 2030 mennessä. Ja siinä kyllä tällä koko koulutusjärjestelmällä on iso rooli, kuten myöskin sit jatkuvassa oppimisessa, jota edistämme. Yksi yksityiskohta, josta mielellään paljon puhuu, on esimerkiksi tämä kieltenopetuksen varhaistaminen, joka oli sellainen tutkimustiedosta kumpuava, kun tiedetään, että lapsilla on vahva kyky, niin kuin herkkyys ikä oppia uutta jo pienenä. Ja meillä alkaa kieltenopetus siinä vaiheessa, kun se paras vaihe on ohitettu. Ja tämä oli tutkijoiden viesti ollut jo useita pari vuosikymmentä ja sitä niin kuin tiedetty. Mutta sitten se kestääkin usein kauan, että sieltä päästään niin kuin käytännöön ja otetaan käyttöön tämä tiedossa oleva osaaminen ja tieto. Ja nyt vihdoin onneksi näin myöskin tämän kieltenopetuksen kehittämisen osalta tapahtuu. Kaikissa näissä muutoksissa niin se paras muutosvoima ja voi sanoa myöskin ainut tehokas onnistumisen niin kuin muutosvoima on siinä meidän opettajakunnassa. Että saadaan sekä ne nyt opiskelevat, tulevat opettajat, että sitten ammatissa jo toimivat opettajat sen vahvan laadukkaan koulutuksen piiriin. Ja jokaiselle opettajille tulisi mahdollisuus aidosti kehittää omaa osaamistaan niin kuin systemaattisesti läpi työuran. Ei enää niinkään niin pistemäisesti, että mitä sattuu olemaan tarjolla tai harvoin pääsee koulutukseen, vaan että enemmänkin niin, että se on niin kuin jatkuvaa uuden oppimista, sitä jatkuvaa oppimista, mitä alleviivataan nyt hyvin paljon niin kuin ihan kaikessa. Silloin vuonna 2016 hallituskauden alkuvaiheessa niin asetettiin meillä ministeriössä tämä opettajankoulutusfoorumi uudistamaan opettajien perus- ja täydennyskoulutusta ja varmistamaan opettajankoulutustehtävissä toimiville mahdollisuus, tai kaikissa opetustehtävissä toimiville mahdollisuus kehittää omaa osaamistaan. Ja silloin kun tämä ryhmäfoorumi aloitti työnsä, niin tuli kysymysmerkkiä siitä, että näin laaja foorumi, että voiko se ikinä onnistua, että siellä on niin kuin 100 ihmistä, että mistä ne siellä pystyy niin kuin keskustelemaan ja pystyykö sillä porukalla tulemaan niin kuin ikinä mihinkään johtopäätökseen. Lopputulos on mun nähdäkseni, ja varmaan siitä kuullaan kohta ihan ammattilaisten arvioitakin, että se on se kokoonpanon laajuus on vahvistanut sen, että tästä tuli koko Suomen ja kaikkien opettajan koulutuslaitosten yhteinen prosessi. Että se sitoutti mukaan laajasti kaikki toimijat tällä kentällä. Ja sitä mä pidän niin kuin isona onnistumisena. Kehittämisohjelmassa kiteytettiin visio niin, että tulevaisuuden opettajankoulutuksen tehtävänä on luoda yhdessä parasta osaamista maailmaa. Eli ei ainoastaan katso tätä kotimaista, vaan myöskin laajemmin, että Suomella on niin kuin todella paljon annettavaa koko maailman osaamisen kehittämiseen ja koulutuksen kehittämiseen. Ja tätä visiota kohti on määrätietoisesti lähdetty kulkemaan ja olen ollut lukuisissa tilaisuuksissa mukana ja nähnyt sen innostuksen. Ja haluan kiittää ihan jokaista, joka on ollut siinä eri vaiheissa mukana tätä työtä tekemässä ja levittämässä näitä hyviä asioita, joista on päästy puhumaan. Kuulemme hetken kuluttua tarkemmin onnistumisista ja sitten niistä kehittämisen kohdista, että miten tätä työtä voitaisiin jatkaa. Uskon, että tänään julkistettu ja valmistunut Karvin arviointiraportti antaa opettajankoulutuksen kehittämiselle useita tärkeitä suosituksia, joita päästään edistämään. Mä nimittäin toivon, että tämä työ saa jatkoa ja se pitää saada jatkoa myöskin seuraavalla kaudella. Että kaikki se hyvä, mitä nyt on saatu aikaa, että se kantaa eteenpäin. Ja yksi sellainen kiteytetty huomio varmasti tässä on se, että nyt kun meillä on ollut nämä isot hankkeet ja kokonaisuudet ja tämä yhteinen visiotyö ja muu, niin sen jalkauttaminen on vielä vahvasti kesken ja sitä pitää jatkaa, että se saadaan niin kuin jokaisessa Suomen koulussa ja tuolla jokaisessa kunnassa näkymään, että jokaisella opettajalla olisi aidosti mahdollisuus oman osaamisen kehittämiseen läpi työuran. Meillä on tarkoitus jatkaa tätä työtä niin, että opettajankoulutusfoorumi saa
jatkoa, tehdään siitä pysyvä rakenne ja sen pohjalta voidaan sitten jatkaa tätä kehittämistyötä ja tehdä vaikka mitä tulevaisuudessa myös tämän päivän julkistuksen ja arvioinnin pohjalta. Ja toivon myöskin, että seuraavallakin kaudella on malttia ja mahdollisuutta ja varaa ja priorisoidaan niin, että opettajan koulutuksen kehittämiseen on myös silloin käytössä resursseja, jotta tämä hyvä työ, joka nyt on saanut alkunsa, niin voi jatkua ja elää eteenpäin. Kansallinen koulutuksen arviointikeskus on lyhyessä ajassa toteuttanut laajan monipuolisen opettajankoulutusfoorumin ja tämän kehittämisohjelman toimeenpanon arvioinnin. Haluan päättää kiittämällä Karvia ja erityisesti arviointiryhmän puheenjohtaja Hannele Niemeä. Teitä Karvin arviointiasiantuntijoita ja sitten koko tällä slaidilla vilahtanutta arviointiryhmän jäsenistöä tästä työstä. Sillä on suuri merkitys suomalaisen opettajan koulutuksen kehittämistyölle ja matkalla tätä tavoitetta kohti, jossa jo pitkälti ollaan, että suomalaiset opettajat on tulevaisuudessakin maailman parhaita. Kiitos. Kiitos teille, ministeri Grahn-Laasonen, näistä tärkeistä sanoista. Ja kiitos erityisesti myöskin tästä aivan lopussa tulleesta lupauksesta, että työ voi jatkua. Se on äärimmäisen tärkeää, jotta ne kaikki hyvät asiat, mitä tässä foorum on tehnyt, voivat jatkua ja saada vielä lisää voimaa tuleville vuosille. Minulla on nyt mieluisa tilaisuus käydä lyhyesti läpi tätä raportin kokonaisuutta ja myöskin sen toimintakuvioita, joita olemme saaneet seurata tässä arviointiryhmässä. Ja lähtökohtana on todellakin tämä ajatus, että maailman parhaiksi opettajiksi siihen olemme päässeet ja siinä haluamme pysyä ja siinä haluamme edelleen kehittyä. Ja näin nyt sitten tässä etenen tätä historiallisestikin vähän, mitä vuoden aikana on tapahtunut. Lyhyt aikahan tämä on ollut, mutta sitä antoisampi monella tavalla. Ja arviointin kohteenahan oli, eli annettuna tehtävänä, kun työtämme aloitimme, pyydettiin arvioimaan, olivatko opettajan koulutuksen kehittämisohjelma, opettajan koulutuksen foorumin toimintatavat ja opetus- ja kulttuuriministeriön rahoittamat opettajan koulutuksen kehittämishankkeet kokonaisuutena toimiva tapa uudistaa opettajan koulutusta. Ja sitten millaista muutosta tämä foorum on käynnistänyt ja missä määrin opettajankoulutuksen uudistamisen politiikka toimi ratkaisee taustalla olleita ajankohtaisia ja pitkäkestoisia kehittämishaasteita. Ja sitten meillä myöskin tehtävänä, miten tätä uudistamista tulisi jatkaa. No, tätä lähdettiin noin tammikuussa 2018, kun arviointiryhmä oli asetettu sitten tekemään. Ja siinä oli tietyt vaiheet. Ensin tietysti pyrimme päästä kartalle, mistä on kysymys, mitkä ovat ne opettajan koulutuksen uudistamista koskevat tavoitteet, mitä voimme löytää foorumin piiristä, mitä yleensä voimme löytää opettajan koulutuksen kehittämiseksi kansainvälisesti. Eli pyrimme kokoamaan sitä kenttää, sitä työtä, mitä foorum oli jo tehnyt ja tietysti myöskin laajemmin kansainvälisesti. Ja siinä yhteydessä myöskin heti alussa jo kuulimme työvaliokuntaa ja asiantuntijoita opettajan koulutuksen kehittämiskysymyksistä. Sen jälkeen alkoi hyvin intensiivinen työ. Eli saimme paljon materiaalia opettajan koulutusfoorumin piiristä, web-sivuilta, mutta myöskin toimijoilta, dokumenttiaineistoa runsaasti. Haastattelimme työvaliokunnan jäseniä. Meillä oli arviointikyselyt, jotka
olivat Karvin kautta toiminnassa. Saimme myöskin opettajankoulutusfoorumin siellä tehtyistä kyselyistä aineksia. Ja saimme osallistua foorumin tilaisuuksiin, havainnoida niitä ja sitten lopuksi vielä fokusryhmähaastattelut. Ja kun tultiin sitten tänne syyspuolelle, niin oli jo aika kiire antaa alustavia tuloksia. Ja näin tällainen, voi sanoa, että hyvin mieluisa tehtävä ryhmälle oli se, että saimme antaa ennakoivia tuloksia niin sanotusta tihkutusraportissa, joka merkitsee, että tiettyjä isoja linjauksia jo tuotiin silloin esille opetus- ja kulttuuriministeriölle, jotta päästään keskustelemaan myöskin tästä jatkosta eteenpäin. Ja erityisesti huolta kannoimme sitten tästä, että miten hyvät asiat voivat jatkua. Loppuraportti on siis tänään, ja nämä tiedot ovat olleet nyt sitten jo varmasti raportin tässä painovaiheessa tiedossa toimijoille, että minkälaisia arviointeja tässä on syntynyt. Emme ole pitäneet salassa oikeastaan mitään, vaan pyrkineet siihen, että avoimesti myöskin tuomme tiedoksi, minkälaisia suuntaviivoja ryhmä on löytänyt. Noudatimme kehittävän arvioinnin periaatetta. Se on suomalainen kansallinen arviointiperiaate, että arvioinnin pitää olla kehittävää, ja siltä pohjalta myöskin halusimme rakentaa tätä raporttia. Ja sitten tuloksia. Tuloksia voi sanoa, että totta kai kehittävässä arvioinnissa aina on hyviä tuloksia, eli sillä tavalla on tärkeää, että nostetaan vahvuudet esille, mutta kehittävään arviointiin liittyy myöskin aina se, että se antaa näköalaa tulevaisuuteen. Mitä voisi vielä tehdä, jotta varmasti sitten saavutetaan asetetut päämäärät. Ja ensin tästä toimintamallin vaikuttavuudesta ja toimivuudesta. Tämähän oli, kuten ministeri viittasi, aika kunnianhimoinen erikoinenkin lähestymistapa. Sen verran voin sanoa, että kun olen jo nyt ollut kansainvälisillä foorumeilla kertomassa tästä hankkeesta, niin on hämmästelty, millä tavalla te pystytte tekemään tällaisen arvioinnin ja tällaisen foorumin, jossa on niin monta erilaista toimijaa eri puolilta, paitsi maantieteellisesti, niin myöskin voi sanoa, että hyvin monilta toiminta-alueilta ja ryhmistä jäseniä mukana, jotka monissa maissa ovat täysin vastakkaisissa ryhmissä, usein kilpaillenkin ja asettaen ristiriitoja toistensa työlle. Miten te onnistuitte tässä? No, näin olemme löytäneet vahvuuksia. Ensiksikin tämä verkostomainen toimintatapa. Niin tällä oli erittäin suuri merkitys koko foorumin alkumetreiltä alkaen, ja näin tehtävänä oli saattaa yhteen kansalliset toimijat, ja tältä pohjalta myöskin tapahtui paljon. Kyllä näimme arviointiryhmässä myöskin tämän merkityksen. Tarvitaan jotakin sysäystä, jotta lähtee liikkeelle yhteistyö. Ja näin tässä foorumin toimintatavassa näimme tämän voimavarana, vahvana voimavarana, että saadaan eri tahot toimimaan yhdessä. On sitten kysymys opettajan kouluttajista tai kunnista tai ammattijärjestöistä tai erilaisista sidosryhmistä. Ne kaikki pitää saada jotenkin yhteen ja etsimään yhdessä sitä tulevaisuutta. Sitten pidimme myöskin vahvuutena sitä, että oli tunnistettu tarvetta kehittää opettajien perus-, perehdyttämis- ja täydennyskoulutuksen jatkumoa. Tämä jatkumoajattelu on kansainvälisesti tällä hetkellä keskustelussa lähes jokaisessa maassa. Harva maa on onnistunut siinä. Jotkut maat toki ovat hieman paremmin kuin Suomi siinä mielessä, että me olemme panostaneet hyvin paljon tähän perusvaiheeseen, mutta sitten perehdyttämis- ja täydennyskoulutus on vähän, voi sanoa, että toisessa vaiheessa kuin mitä on ollut tämä varsinainen peruskoulutus. Ja tämä
tarve oli tunnistettu tässä foorumissa ja tähän asiaan myöskin arviointiryhmä sitten kiinnitti huomiota erityisesti jatkoa ajatellen, miten tämä jatkumo varmistetaan tulevaisuudessa. Tarve oli tunnistettu ja opettajankoulutuksen kehittämishankkeet kytkivät monet nämä hankkeiden sisällöt ja toimintatavat niihin merkittäviin tavoitteisiin, joita tämä foorum oli löytänyt ja kehittämisohjelmassaan nostanut esille. Eli hankkeet sidottiin niihin alueisiin ja asioihin, jotka vaativat kehittämistä. Ja näin kehittämishankkeet sitten kahdessa eri vaiheessa valittuina oli valittu siten, että ne tuottavat uusia työkaluja. Eli tarvitaan keinoja, millä tavalla varmistetaan opettajien koko uran aikaisen osaamisen kehittäminen. Aivan kuten ministeri toi puheenvuorossaan esille, tämä on niitä ykkösasioita, jotta tämä pystytään varmistamaan. Koulu muuttuu, yhteiskunta muuttuu, tarvitaan sitä, että löytyy välineitä ja keinoja, malleja, että uran aikainen osaaminen kehittyy. No sieltä löytyy hankkeista runsaasti aiheita, opiskelijavalintoista alkaen, täydennyskoulutuksen sisältöihin, toteuttamistapoihin. Oli myöskin nähtävissä eri koulutusasteiden reformien läpiviennin tukemista, esimerkiksi ammatillisella sektorilla. Kaiken kaikkiaan hankkeet kattavat varhaiskasvatuksesta ammatilliseen koulutukseen, onpa myöskin ihan seniorikoulutuskin siellä jossakin hankkeessa mukana. Eli hyvin laaja spektri näitä hankkeita. Myöskin kehittämishankkeissa näkyy yhteisöllisyyden korostus. Ja tämä on asia, jonka näen erittäin merkittäväksi, ja näimme koko arviointiryhmässä, että syntyy tätä yhdessä tekemistä. Syntyy uusia kumppanuuksia, koska niin moni asia ratkeaa vain yhteistyön kautta. Ja uusia kumppanuuksia syntyi ja on synnytetty näissä hankkeissa ja myöskin foorumin tilaisuuksissa opettajan koulutusten kesken, eli on siellä yliopistojen erilaisten opettajankoulutuslinjojen välillä uutta yhteistyötä, opettajankoulutusyksiköiden välillä on yhteistyötä ja myöskin koulutuksen järjestäjien kanssa, kuntien kanssa tai kuntayhtymien kanssa on syntynyt yhteistyötä. Hankkeissa on nyt noin puolet Suomen kunnista mukana, joka sinänsä on jo varsin suuri saavutus, koska en muista, että näin suurta määrää kuntia olisi saatu koskaan aikaisemmin tällaisiin yhteistyöhankkeisiin mukaan. Eli kehittämistyö on lähtenyt käyntiin kaikilla 6 strategisella tavoitealueella ja kaikissa eri opettajankoulutusyksiköissä ja koulutuksissa. Sitten tietysti voidaan kysyä, että kuinka syvälle tämä uudistus on päässyt, ja siihen palaan hetken kuluttua, mutta voi sanoa, että virettä on, nyt vaan sitten täytyy varmistaa, että vire säilyy. Ja siihen liittyykin kehittävän arvioinnin sitten toinen puoli, minkälaisia uhkia tai kehittämistarpeita on tästä edelleenkin. Vaikka mikä ryhmä tekisi vuoden 2 työtä, se ei mitenkään pysty ratkaisemaan kaikkia tulevaisuuskysymyksiä opettajankoulutuksen alueella, jossa toimijoita on paljon. Ja näin edelleen kehitettävää on opettajankoulutuksessa jatkossakin. Eli tässä, kun arvioimme sitten tätä toimintamallin toimivuutta kokonaisuutena, se on jaettu nyt 3 tämmöiseen isompaan blokkiin. Kehittämisohjelma, se missä on nämä tavoitteet määriteltynä, foorumin toimintatavat ja sitten hankkeet. Ja näissä
kaikissa voi sanoa, että vahvuuksia, mutta myöskin kaikissa voi ajatella, että vielä tarvitaan jatkossa jotakin työtä, joka varmistaa asioiden eteenpäin menon. Kehittämisohjelmassa on paljon tavoitteita. Hankkeet kytkettiin näihin tavoitteisiin, mutta tavoitteita on 34 osatavoitetta ison 6 linjauksen lisäksi. Se, mihin arviointiryhmä kiinnitti huomiota, oli, että monet näistä tavoitteista ja myöskin hankkeista liittyy hyvin paljon juuri siihen ytimeen, eli pedagogiseen puoleen, opettajien pedagogisten valmiuksien rakentamiseen, opettajien kouluttajien pedagogisten mallien rakentamiseen, mutta kysymme myöskin yhä enemmän sitä makrotasoa, joka merkitsee säädöstasoa, sitä millä varmennetaan, että täydennyskoulutus tai se jatkuva osaaminen varmasti tapahtuu. Me tarvitsemme malleja, mutta me tarvitsemme myöskin rakenteita niin, että se toteutuu sitten kunnissa ja toteutuu myöskin opettajankoulutusyksiköissä. Ja näin ajattelemme, että jatkossa näiden monien hyvien tavoitteiden vastuutus, aikataulutus ja priorisointi on hyvä ottaa tehtävä alueeksi. Nyt se vähän puuttuu sieltä, eli on hyvät tavoitteet, mutta kuka niistä vastaa niiden toteutumisesta, se tarvitaan jatkossa. Foorumin toimintatavoissa on paljon arvokasta. Arvokkain anti on juuri tuo verkostomainen toimintatapa. Voidaan oppia toisilta. Kansainvälisesti tämä on aivan edistyksellistä. Tilaisuuksissa on tavoitettu useita satoja ihmisiä. En tiedä, vaikka menisi tuhansiin jo. Ja kuntia paljon on mukana. Sitten kuitenkin haastatteluissa, keskusteluissa, fokusryhmäkeskusteluissa tuli myöskin esille, että vaikka joku kunta oli mukana, niin välttämättä kunnassa ei kuitenkaan tunnettu sitä ohjelmaa. Se on ehkä jäänyt siellä kunnassa pienen piirin tietoisuuteen, tai sitten muissa kunnissa ei tiedetty yhtään mitään. Eli tässäkin suhteessa työtä vielä edelleen tarvitaan. Kehittämishankkeissa syntyy varmasti hyviä uusia malleja, työvälineitä ja tukevat reformeja, mutta hankkeita on äärimmäisen paljon, voi sanoa, että ihailtavan paljon, että on voitu saada resursseja hankkeisiin, mutta sitten hankekehittämiseen liittyy myöskin riskejä. Kun haastattelimme yksikköjä, haastattelimme myöskin kouluja tai koulujen edustajia ja kuntia, niin tuli myöskin sellaisia käsitteitä kuin hankehumppa ja hankeviidakko. Yhdessä yksikössä saattoi olla 200 hanketta, eli millä selviät niistä hankkeista, niiden koordinoinnista. Eli silloin tulee myöskin sellainen, että tarvitsemme uudenlaista ajattelua, miten nämä hankkeet pystytään kääntämään kehittämiseksi. Ja niin varmistaa myöskin se, että ei pysähdy kehitys, kun hanke loppuu. Sen varmistaminen on varmasti yksi niitä vaikeimpia tämmöisessä hankemaailmassa. No, kokonaisuutena voisimme sanoa, että tämä foorum on käynnistänyt paljon, mutta tarvitaan muutosjohtamista. Muutosjohtamista tarvitaan opettajankoulutusyksiköissä, muutosjohtamista tarvitaan kouluissa ja kunnissa. Ja myöskin huomion kiinnittämistä siihen, että rakenteelliset ongelmat eivät välttämättä ratkea vain pedagogisin keinoin. Eivät aina edes semmoisella, voisi sanoa, hyvällä informaalilla yhteistyölläkään. Joskus tarvitaan myöskin järeämpiä aseita. Kun ajattelen, että me olemme nyt 30 vuotta puhuneet tästä jatkuvan oppimisen tai opettajien osaamisen varmistamisesta ja aina yhä uudelleen ja uudelleen todenneet, että se on vaikea kysymys, kun toista rahoittaa valtio ja toista kunta. Niin jotenkin tästä pitäisi nyt päästä askel eteenpäin, että jotenkin löytyisi sellaiset
puitteet ja rakenteet, että tämä ongelma ratkaistaan. Ymmärrän hyvin, että se ei ole vain opetus- ja kulttuuriministeriön käsissä, mutta ajattelen myöskin, että signaaleja ja voimakasta painettakin voidaan luoda poliittisella taholla. Eli näin toivomme, että näitä kehittämissuosituksia myöskin voidaan ottaa huomioon jatkossa. Ja kehittämissuosituksissa arviointiryhmä päätyi seuraaviin tämmöisiin, voi sanoa, tietynlaisiin formaaleihin suosituksiin. Ja ensimmäinen suositus on, että kehittämisohjelman strategisten linjausten etenemistä, tätä tulee seurata, tukea, päivittää aktiivisin toimin. Eli työ ei saa jäädä tähän, vaan sillä pitää olla jatkoa. Ja näin tarvitaan myöskin opettajankoulutuksen muutosjohtamista, ja sitä tarvitaan siellä opettajankoulutusyksiköissä. Näissäkin yksiköissä on usein monia erilaisia paineita ja ristiriitojakin. Ei ole ihan helppo viedä uudistuksia läpi, mutta tätä muutosjohtamista voi ajatella, että tuleva foorum voi myöskin löytää siihen uusia keinoja, millä tavalla opettajankoulutuksen muutosjohtaminen voisi ehkä myöskin olla nopeampaa ja tehokkaampaa, mitä se ehkä tällä hetkellä yksiköissä on. Ja tarvitaan pysyvä kansallinen rakenne, joka virittää, innostaa, tukee, ohjaa, suuntaa eteenpäin. Kehittämishankkeissa on nyt paljon syntymässä, mutta tätä vaikuttavuutta tulee varmistaa yhteistyössä hankkeiden tekijöiden, opettajan kouluttajien ja hyödyn saajien kesken, eli tarkoittaa hyvin pitkälti oppilaitoksia ja yksikköjä. Ja makrotason rakenteelliset ongelmat tulisi ottaa nyt käsittelyyn, ja sen vuoksi opettajan koulutuksen jatkumaa on pidettävä kokonaisuutena keskustelussa ja hyödynnettävä sitä tietoa, mitä nyt on, mutta myöskin pyrittävä myöskin niiden sidosryhmien kanssa keskusteluun, ottaen myöskin virkaehtosopimuskysymykset esille, miten niiden kautta varmistetaan, että opettajilla on kaikilla velvollisuus ja oikeus jatkuvaan oppimiseen. Ja näin myöskin toivomme, että opettajien perus- ja täydennyskoulutuksen kehittäminen tulee saattaa normaaliksi osaksi toimintaa niin opettajan koulutusyksiköissä kuin kouluissa, oppilaitoksissa. Eli se hankkeistus on tärkeä, mutta siitä pitää sitten päästä vielä siihen jatkuvaan kehittämiseen, että ei lopu sen hankkeen päättyessä. Eli vielä tällaisena yhteenvetona näistä suosituksista. Kansallisella tasolla esitämme, että on säädösryhmä asetetaan sellainen sidosryhmien säädösryhmä, joka etsii rakenteellisten ongelmien, näiden ongelmien voittamiseksi ratkaisuja. On pysyvä rakenne, foorum, joka vie eteenpäin, ja tähän kuulimme ministerin vastauksenkin. Muutosjohtamista vahvistetaan. Opettajankoulutusyksiköissä pyritään siihen, että uudet toimintamallit ovat jatkuvaa kehittämistä, ja myöskin siellä tapahtuu muutosjohtamista. Kunnan tasolla, eli siellä, missä opettajat työskentelevät päivittäin, toivomme, että strategiset linjaukset löytävät kaikissa kunnissa hyvään kehittämisvirtaan, ja kaikille opettajille syntyy todelliset mahdollisuudet uran mittaiseen kehittymiseen. Ja myöskin siellä johtamista ja oppilaitoksen johtajien tukemisesta on huolehdittava. Eli hyvät kuulijat, tässä pähkinänkuoressa raportin sisältö, ja toivomme, että keskustelu jatkuu. Kiitän kaikkia teitä, joita olemme saaneet haastatella, keitä olemme saaneet tavata näiden arviointitehtävien myötä, ja kiitän myöskin arviointiryhmää, joka on ollut tätä työtä tekemässä. Ja kiitos siitä, että tällainen kansallinen
prosessi on käynnistetty ja olemme saaneet olla osa sitä prosessia. Kiitos. Hyvä, kiitoksia Hannele Niemi myös Karvin puolesta. Jatketaanpa sitten tätä keskustelua työvaliokunnan näkökulmaa. Eli työvaliokunta on olennainen osa tätä opettajankoulutusfoorumia, ja he ovat tavallaan ohjannut ja johtanut sitä. Eli Jari Lavonen ja Seija Mahlamäki-Kultanen tulee pitämään sitten lyhyen puheenvuoron tähän sitten. Tervetuloa. No niin, arvoisat arviointiryhmän jäsenet ja arvoisat opettajankoulutuksesta sen kehittämistä kiinnostuneet asiantuntijat, joita on täällä runsaslukuisesti paikalla. Nyt foorumin puolesta, foorumin puheenjohtajana, haluan kiittää foorumin arvioinnin tehnyttä työryhmää ja sitä suunnitteluryhmää, ja erityisesti tietysti puheenjohtaja professori Hannele Niemeä. Näin ulkopuolelta katsottuna niin tavattoman lyhyessä ajassa olette niin kuin ottaneet haltuun hyvin monitahoisen ilmiön haastattelemalla, pitämällä näitä tapaamisia ja lukemalla suuren joukon erilaisia asiakirjoja ja ehkä epämääräisiäkin papereita, joita foorumin työn puitteissa on syntynyt. Erityisen arvokkaana, kun olen selannut tänään julkaistua raporttia, niin pidän sitä, että siinä on tämmöinen selkeä teoreettinen viitekehys, johon se koko raportti nojaa. Se tekee sen niin kuin lukemisesta ja omaksumista helpon. Ja toki nämä ehdotukset, joita tässä kuultiin, todella hienosti olette suodattaneet sen aineiston ja saaneet tämmöiset selkeät, konkreettiset ehdotukset siitä, miten tässä mennään eteenpäin. 4-5 minuutissa on hankala sanoa kaikkea, mitä mielessä liikkuu. Ministerin ja puheenjohtajan esitys oli hyvin niin kuin asiaa valasevia. Ehkä me niin kuin kolmea lyhyttä asiaa voisin tässä niin kuin muutamalla lauseella analysoida. Väitöstilaisuus alkaa usein sillä, että analysoidaan sen raportin nimeä. Ja tässähän on tämmöinen visio-osa maailman parhaiksi opettajiksi, ja sitten vuosina 16-18 toimineen foorumin arviointi. Nyt kun kuunteli tätä esitystä ja selaili tuota raporttia, niin jotenkin tuli semmoinen tunne, että olisikohan tuokin asia pitänyt ottaa huomioon niissä keskusteluissa, ja sitten jotkut asiat tuntui minusta siltä, että ehkä ne ei kuuluneetkaan tuon foorumin toimialaan. Että tavallaan foorumi on ollut laaja ja monitahoinen, mutta tässä nyt on sitten ehkä arvioitu jotain vielä isompaa. Ministeri toi hyvin esille niitä 5-6 kehittämishanketta, jotka on samaan aikaan edenneet tämän foorumin kanssa. Et ehkä tässä onkin arvioitu tämä kokonaisuutta jollakin tavalla. Tässä esimerkiksi vilahti tämä tutoropettajatoiminta, joka ei oikeastaan varsinaisesti ollut foorumin alaa, vaan se oli sen peruskoulun kehittämisen alaa. No, tämä oli tämmöinen hauska akateeminen aloitus, että otsikkoa voi aina miettiä, että kuinka hyvin se kuvaa sitä arviota. Mutta joka tapauksessa minusta on hienoa, että on otettu laajasti asioita esille. Ja ehkä niin kuin siinä tehtäväksi annossa sallittiin myös tämä, että katsotaan, mitä vielä pitäisi tehdä, ja sen kautta tulee sitten näitä näkökulmia. Puheenjohtaja professori Niemi rakenneasiaa toi esille, että tarvittaisiin selkeämpiä rakenteita. Itse niin kuin taistelen tällaisten asioiden parin kanssa kuin rakenteet ja autonomia. Me ollaan totuttu siihen, että Suomessa autonomia on joka tasolla, lähtien sieltä ministeriöstä ja opetushallituksesta ja korkeakoulut, yliopistotossa on opettajan koulutusta, ammattikorkeakoulut, kunnat ja koulut ja jokainen yksittäinen opettaja, opettajan kouluttaja. Ja nyt sitten, miten tällaista rakenteilla hallitaan, niin se on tosi kiinnostava asia. Itse olen tutkimuksessa nähnyt sellaista ajattelua, että tämmöinen sangen
autonominen ja niin kuin ja Hannelen Niemi tästä ekosysteemiajattelusta puhunut, niin semmoinen ilman selkeätä hierarkkista rakenne. Ehkä tämä rakenne ei ole tämmöinen hierarkkinen vanhanaikainen rakenne, vaan niin kuin ekosysteemityyppinen rakenne. Niin se toimii, jos on selkeä jaettu visio, no sitä on koetettu kirkastaa siellä foorumin toiminnassa. On osaavia ihmisiä joka tasolla, hallinnossa, kouluissa, yliopistoissa ja tehdään yhteistyötä. Nyt niin kuin tämä tasapaino mun mielestä on kiinnostava miettiä, miten sitä niin kuin ei ikään kuin saateta väärään asentoon, koska niin kuin tässä suomalaisessa koulutuksessa, miksi se on suosittua, niin se on varmaan sen takia pitkälti suosittua, että ollaan niin kuin asiantuntijoita, autonomisia ja sitten tehdään yhteistyötä ja jollakin tavalla jaetaan se visio. Kolmas asia on tämä jatkumo, jossa tässä alustuksissa on ollut paljon puhetta. En usko, että se jatkumo ratkeaa sillä tavalla, että säädöksiä tehdään kovasti lisää. Jonkin verran varmaan tarvitaan. Oikeastaan voisin kolme asiaa sanoa tähän jatkumo-asiaan. Ensinnäkin niin kuin tällä hallituskaudella, niin kuin ministerin puheessa oli esillä, niin on ollut monta hanketta. On ollut nämä varhaiskasvatuksen uudistamiseen ja siihen lainsäädäntö ja opettajien laadun ja opetuksen laadun kehittäminen ja peruskoulun uudistaminen. Siellä on niin kuin opettamisen laatu ja oppiva yhteisölaatu. Ja siellä on ne tutoropettaja-ajattelu myös mukana. Lukiolainsäädännön uudistaminen ja tuon ammatillisen koulutuksen uudistaminen ja korkeakoululantoa 2030-visio. Niin tämä jatkumo on oikeastaan ollut hyvin läsnä tässä kehittämisessä. Ja niin kuin mekin on siinä työvaliokunnassa tehty yhteistyötä tänne muiden osahankkeiden kanssa. Ja niin kuin ehkä ensimmäistä kertaa näihin rahoitushakemusohjeisiin on tullut selkeät maininnat, että yliopistojen tulee tehdä tai sanotaan, että on eduksi hakemuksessa, jos tehdään yhteistyötä koulutuksen järjestäjien kanssa. Ja opetushallitus on myös saanut niihin hakuohjeisiin, että on eduksi, jos tehdään yhteistyötä yliopiston kanssa. Silleen niin kuin tämä jatkumo on niin kuin tuettu, ei pelkästään tämän foorumin toimista, vaan kaikkien näiden osahankkeiden toimista. Jatkumoon liittyy myöskin korkeakoulujen rahoitusmallin ehkä muuttuminen 2030-vision myötä. Siellä tulee niin kuin rahoitusta myös tästä asiantuntijoiden elinikäisen oppimisen tukemisesta. Eli ehkä tulee niin kuin uusia tapoja ajatella, miten sitä jatkumoa tuetaan myös, tai miten korkeakoulut rupeaa aktiivisemmiksi siinä. Tällaisia niin kuin ensivaikutelmia näistä todella kiinnostavista ja selkeistä arvioinnista ja ehdotuksista, miten jatkossa pitäisi toimia. Kiitos vielä kerran ryhmälle hyvästä työstä. Viestikapula vaihtuu ja tietysti yhdyn näihin kiitoksiin, mitä tuossa edellä kuultiin arviointiryhmälle ja kaikille foorumissa mukana olleille henkilöille. Tällainen mahdollisuus on kansainvälisesti ainutlaatuinen, että meillä todella on toimijoilla itsellämme mahdollisuus vaikuttaa ja meille annetaan valta ja vastuu. Mutta se todella sitten edellyttää sen vastuun kantamista ja sitouttamista ja näin voi sanoa enimmäkseen tapahtuneen. Arviointiraportissa on joitain mainintoja siitä, että tämän tehtävän syvällisyyden hahmottaminen otti vähän aikaa. Ja varmasti on niin, että Suomessa, missä on totuttu itsenäiseen autonomiseen opettajaan ja opettajan koulutusajatukseen, niin meilläkin ottaa aikansa todella ymmärtää, että me voimme, me saamme ja meidän pitää. Ja näin on hyvä asia. Tässä on korostettu kovasti moniulotteisuutta opettajan koulutuksessa ja siinä tullaan ihan tähän käsitemäärittelyyn, mitä tarkoitamme, kun puhutaan opettajan koulutuksesta. Sehän ei ole ollenkaan itsestään selvää, että me ymmärrämme sen samalla tavalla. Tänään on puhuttu eniten varhaiskasvatuksen
ja perusopetuksen uudistuksista, jotka ovat olleet hyvin merkittäviä tällä hallituskaudella. Sen lisäksi on hyvä tunnistaa korkeakouluvision aiheuttamat muutokset korkeakoulujärjestelmässä, aikuisten lisääntymät oppimisen tarpeet työelämässä, ammatillisen koulutuksen reformi, vapaa sivistystyö, maahanmuuttajien ongelmat ja kaikki nämä linkittyvät opettajan koulutuksen kehittymiseen. Tästä varmasti jokainen voi nopeasti päätellä, että lyhyesti ilmaistu ja yksiulotteinen tavoitteisto on aika mahdoton ajatus, jolloin meidän on väistämättä kehitettävä hyvin laajaa kokonaisuutta aika erilaisin ja moninaisin toimenpitein. Ja jos se pystytään edes kokoamaan yhteisiin tiloihin ja keskustelemaan yhteisillä sanoilla, voi olla jo aika onnellinen. Opettajia on lähes 150 000 ja koulutusta, opetusta järjestäviä, varhaiskasvatusta järjestäviä tahoja tuhansia ja tuhansia. Eli se perillemeno, saavuttaminen on todella vaativaa. Ja siksi olen kiitollinen, että tämä arviointi tapahtuu puolivälissä, kun voidaan vaikuttaa asioihin, eikä sitten, kun tarkastellaan niitä asioita, jotka ovat jo tapahtuneet, ja mietitään, mitä olisi tullut tehdä. Ja siksi tosi hyvä, että ajoitus on juuri tämä. Ja toinen kiitollisuuden aihe on se, että tiedämme tätä jatkoa olevan olemassa, ja tällaisen toimintatavan oppiminen on nyt päässyt oikein hyvälle alulle. Tätä on ollut kansainvälisesti ilo kertoa, ja yleensä aina kun kerron ulkomailla, niin puhun siitä, että me pystymme tulemaan toimeen keskenämme, ihan niin kuin tuossa jo kerran kuultiin, mutta se on asia, joka todella herättää hämmästystä, että opettajat ja työnantajat ja opettajan kouluttajat voivat olla samojen pöytien ääressä. Vielä ehkä viimeisenä asiana nostan esille sitä opettajan jatkumoajatusta, jossa äsken jo viivyttiin hetki, ja joka näyttäytyy hyvin erilaisina erilaisissa oppilaitos- ja koulutuksen muodoissa. Itsekin olen sillä kannalla, että yksi kaava ei siihen kauttaaltaan sovi. Aihe on äärettömän tärkeä. Ja sen merkitystä kuvaa esimerkiksi tämmöinen yksinkertainen numeroluku, että oman organisaationi henkilöstöstä noin 1/3 työskentelee kelpoisuuksia tuovien koulutusten parissa, ja 2/3 tekee sitä työtä, jolla tuetaan työelämässä olevia opettajia. Erilaisin hankkein, täydennyskoulutuksin, innovaatiotoiminnalla ja tutkimalla ja kehittämällä. Ja tästä varmasti seuraa se, että lukeudun myöskin hanketoiminnan puolesta puhujiin silloin, kun ne suunnitellaan tavoitteellisesti yhdessä johdon kanssa, niin kuin ammatillisessa ja ammattikorkea-asteen koulutuksessa tehdään isojen verkostojen osina. Silloin päästään syvään vaikuttavuuteen ja myös se autonomia, ehkä jo itsepäisyyteen astikin jossakin tapauksissa, niin se pääsee toteutumaan hyvässä vuorovaikutuksessa niin, että myöskin nykyään keskenään kilpailevat koulutuksen järjestäjät voivat sitten osallistua samaan kehittämiseen. Eli asia on tärkeä, joistain muodoista olen eri mieltä kuin sitten, mitä puhuttiin juuri tällaisesta yhden mallin mukaan etenemisestä. Mutta olen kiitollinen, että olen saanut olla tässä mukana, ja olen kiitollinen siitä, että säästöjen ja leikkausten aikana kotimaani investoi opettajan koulutukseen, ja mitä hienoin paikka, Kansallismuseo ja Kansallisaarre, jota kehitämme, mutta ei museoida. Hyvä, kiitoksia Seija ja Jari. Ja jatketaan sitten paneelikeskustelulla. Eli nyt jos miettii, että tämmöinen arviointitulokset, nehän on yksi sellainen vähän niin kuin tilannekatsaus siitä, että missä nyt mennään. Ja sitten oikeastaan se työ alkaa sitten siinä, kun aletaan miettiä, että mitä nyt sitten niistä valitaan.
näistä arviointituloksista sellaisia, mitä lähdettäisiin viemään eteenpäin, koska se on näistä priorisointia ja valintaa. Ja seuraavaksi on paneelikeskustelu. Ja me järjestäydytään tässä hetken aikaa, siihen meidän on 10 minuuttia, niin pidetään sen, että voitte vaikka jutella kavereiden kanssa tai muuten siinä liikkua. Niin jatketaan tuossa 15 yli, kello on vähän yli 15 yli, jatketaan.
Hyvä juttu. Jatketaanpa nyt sitten tästä mielenkiintoista teemasta, eli miten tästä eteenpäin. Ja meillä on täällä 7 erittäin huippuasiantuntijaa nyt pohtimassa tätä asiaa. Ja on ajatuksena myös, että te pääsette sitten keskustelemaan tähän mukaan. Ja ihan lyhyesti voitaisiin, me Tapion kanssa tätä vedetään, tätä paneelia, niin voitaisiin ihan lyhyesti vielä esitellä itsemme, niin aloitatko Tapio? Voin aloittaa, eli oikein hyvää iltapäivää. Olen Tapio Erma, Espoon lukiolinjan päällikkö, ja olen ollut tämän arviointiryhmän jäsen. Joo, ja mä olen Tarja Fris Karvista, ja olen ollut tässä arviointiryhmässä sitten Karvista arviointiasiantuntijana. Näin. Ja tehdäänpä niin, että lähdetään ensin lyhyesti nämä panelistit ihan esittelemään. Me ollaan ajateltu tehdä se niin, että me nyt ihan kerrotaan lyhyesti, ketä he on, niin sitten päästään suoraan keskusteluun. Eli meillä on ihan siellä, voitte vaikka nostaa käden vaikka siinä, niin ensin on hyvä, vähän niin kuin koulussa olisi. Niin, opetusneuvos Arvi Mikkola opetus- ja kulttuuriministeriössä. Opetusneuvos Elisa Helin opetushallituksesta. Johtaja Terhi Päivärinta Kuntaliitosta, Suomen Kuntaliitosta. Erityisasiantuntija Päivi Lyhykäinen OAJista. Lehtori Matti Rautiainen Jyväskylän yliopistosta, johtaja Jari Laukia Haaga-Helia ammattikorkeakoulusta ja pääsihteeri Susanna Jokimies Suomen opettajaksi opiskelevien liitosta. Hyvä ja tervetuloa, tosi hienoa, kun olette päässeet tänne. Ja tosiaan tässä on periaatteena sellainen, että me pyydetään heitä, me aina vielä kohdistetaan näitä kysymyksiä. Ja nämä aika paljon, me ollaan ajateltu niitä, keskustelu voi mennä omia latujaan, mutta tämän raportissa me vähän linkataan tänne välein, niin kuin sanotaan, vaikka sivuja sitten, mutta me aika paljon täältä luvusta 9, jossa on suosituksia, niin sieltä on poimittu joitakin sellaisia apukysymyksiä. Ja me pyydetään, että he aika lyhyesti vastaa, että me ehditään keskustella, ja yleisö saa toki niin kuin osallistua tähän keskusteluun myös. Ja niin, että ei välttämättä kaikki 7 ei vastaa aina kaikkiin samoihin kysymyksiin, vaan sitten vähän sitten kohdistetaan ja vaihdellaan. Näin, että pyritään sellaisen dialogimaiseen keskusteluun, sellaiseen, että jos miettii, että aika tärkeä aihe tämä opettajankoulutuksen kehittäminen, mitä sitä voisi kehittää eteenpäin, niin se on vähän niin kuin kaikkien yhteinen asia. No niin, mutta lähdetäänpä. Ja Tapio sitten aloittaa, ole hyvä. Kiitos vain. Niin. Joulu kolkuttelee ovella, mutta maailman parhaiksi opettajiksi on meidän teema vielä, ja hiljennytään sen ääreen vähäksi aikaa. Ja niin kuin tuossa äskeisessä puheenvuorossa kuultiin, niin tämä on niin moninainen kysymys, että me tarvitaan nimenomaan sitä keskustelua, ja jatketaan sitä keskustelua tässä. Meillä on 5 kysymystä, ja niiden aiheet liittyy opettajankoulutuksen jatkumon rakentamiseen, ja tai rakenteellisiin ongelmiin, kysymyksiin, ja siihen, miten opettajankoulutuksen kehittäminen saataisiin normaaliksi toiminnaksi. Ja sitten, miten nämä kehittämisohjelman strategiset linjaukset, miten niitä varjellaan ja arvioidaan tulevaisuudessakin, ja miten muutosjohtaminen, miten siihen saataisiin rakennettua tämmöinen kansallinen rakenne. Ja viimeinen kysymys koskee hankkeita. Ja sanon nämä tässä etukäteen, että tiedätte vähän, mitä on tulossa, mutta käydään vapaata keskustelua. Ja tässä briefattiin panelisteja, ja sain sellaisen ohjeen, että kysytte, mitä kysytte, he vastaavat, mitä vastaavat. Eli ehkä näillä eväillä mennään ensimmäiseen kysymykseen. Ja se olisi sellainen, että miten tulisi ratkaista opettajakoulutuksen jatkumon rakenteelliset ongelmat. Ja nyt niin kuin Tarja sanoi, niin luku 9, sivulta 130, niin sieltähän löytyy nämä suositukset, ja nimenomaan sivulta 136 löytyy tähän liittyvä esitys. Toki sivulta 4 löytyy sieltä ihan alusta hyvin lyhkäisesti kirjoitettuna ne suositukset, että sieltä voi vähän katsoa sitten vielä, mitä on ajateltu. Eli miten tulisi ratkaista opettajankoulutuksen jatkumon rakenteelliset ongelmat? Ja jos vaikka Terhi Päivärinnalta kysyisin ensimmäisenä. Joo, miten sattukin sopivasti, kun tuossa kun kuuntelin professori Niemen ja Jari Lavosenkin puheenvuoroja, niin ei tähän ihan helppoa vastausta ole, koska tässä nyt kuitenkin on kysymys siitä, että tästä autonomiasta, eli opettajan koulutuslaitokset kouluttavat opettajia ja opettajat tulevat töihin kunnassa johonkin kouluun, ja sitten
kunnalla on vastuu sitten tästä täydennyskoulutuksesta. Ja onhan siinä jonkinlaisia rakenteita olemassa, myös virkaehtosopimuksen kautta, mutta kuinka suunnitelmallista ja yhteneväistä tämä jatkumo sitten on, niin sitä voi tietysti hyvin kysyä. Ja tietysti itse lähden siitä, että kuntana opetuksen järjestäjänä niin kuin sitä kantaa niin kuin sen vastuun siitä kokonaisuudesta, että minkälainen opettajien täydennyskoulutusjärjestelmä on, niin kuin muunkin henkilöstön osalta on olemassa täydennyskoulutusta, mutta myös opettajien osalta. Eli kunnan täytyy opetuksen järjestäjänä niin kuin vastata siitä kokonaisuudesta. Mutta sitten on olemassa tietysti koulukohtaisia tavoitteita. Voi olla tietysti yksittäisen opettajan osaamisen niin kuin huomioon ottaminen, eli siellä on hyvin monta tasoa. Ja sen takia olen sitä mieltä, että pitää olla rakenteita. Mä lähden nyt määrittelemään, että mikä se rakenne tässä jatkumossa on, mutta että jonkinlainen rakenne pitää olla, mutta tämmöiseen niin kuin ihan puhtaaseen niin kuin säädöksiin ja pakkoon en ihan usko. Että jollain muulla keinolla, vuoropuhelulla, että niin kuin näissä kehittämishankkeissa kunnat on lähtenyt hyvin mukaan, niin kun itse olin siellä käytännön työssä koulutoimenjohtajana ja on opettajanakin tietysti ollut joskus, niin ei se yhteys kuntiin opetuksen järjestäjien opettajan koulutuslaitoksista kovin vahva ollut. Ja toivoisin, että se yhteys olisi muutenkin kuin tällaisten kehittämishankkeiden kautta. Eli se vuoropuhelu sen peruskoulutuksen ja sitten sen työnantajan tai kunnan välillä, missä sitä työtä tehdään. Että siinä se avain on, mutta tämä on haasteellista, koska meillä on 300 kuntaa ja 300 opetuksen järjestäjä. Sitten kun mennään vielä ammatillisen koulutuksen puolelle ja lukiokoulutuksen puolelle, niin järjestäjiä tulee lisää. Ei mulla tähän yksinkertaista vastausta. Selvä, kiitos. Mutta tuo kun itsekin edustan opetuksen järjestäjätahoa, niin varmaan kyllä paljon halukkuutta on, että sillä tavalla tuo on hyvä näkökulma. Mutta entä miltä tämä kysymys näyttää korkeakoulujen näkökulmasta? Kysytäänkö ensin vaikka Matti Rautiaiselle? Joo, mulla on helppo ratkaisu tähän. Yleensä vaikeisiin kysymyksiin helppoja ratkaisuja. Olen itse ja monet muut kollegani vain kykenemättömiä ratkomaan niitä. Mutta mä lähtisin tästä lähtökohdasta, että kun itse olen siis yliopistollisen opettajan koulutuslaitoksen ikään kuin työntekijä ja sitten ajatellaan sen akateemisen koulutuksen perusideaa, se rakentuu kuitenkin kriittisen intellektuellin kouluttamiseen. Ja jos me ei siinä onnistuta, niin jollakin tavalla se akateeminen koulutus on epäonnistunut ja se mitä kaivattaisiin erityisesti olisi tällainen kriittisten intellektuellien yhteisö, joka tuottaa sen autonomisen niin kuin ydinsisällön ja ydintoiminnan. Ja ikään kuin se, että opettajan koulutuslaitoksesta tulisi tulla enemmän tällaisten kriittisten intellektuaalien yhteisöjen ikään kuin tyyssijoja, on se tavoite, joka sellaisenaan sitten ikään kuin toteuttaa täydennyskoulutuksen jatkumon, koska koulun tulee toteuttaa sitä samaa. Koulut on samalla tavalla kuin opettajan koulutuslaitokset yksiköitä, joilla on autonomia, jolloin ikään kuin sitten se maailma, missä elät, on maailma, johon kytkeydyt, sitoudut ja koet kuuluvasi ikään kuin tällaista tietynlaista myöskin tunnesidettä. Että monesti rakennetaan liian rationaalisesti ja jollakin tavalla sitten järkevästi ja loogisesti asioita. Pitäisi myöskin ottaa huomioon tunneside, joka ihmisellä liittyy siihen yhteisöön, missä hän toimii. Ja tavallaan tämän tunnesiteen ja tällaisen ikään kuin yhteisöllisen kriittisen itselle ajanantamisen ja kehittämisen kautta mun mielestä rakentuu se jatkumo. Se on todella vaikeaa, koska se vaatii sitten rajusti ottaa sen autonomisen vallan itselle ja ikään kuin antaa sille aikaa ja jollakin tavalla resursseja. Ei niin, että sitoudutaan ikään kuin tämmöisiksi niin kuin eristyneiksi yksiköksi. Täytyy olla tavallaan sitä jakamisen areenaa, täytyy tulla syötteitä toisaalta sisään, mutta ulos. Ja mä olen Suomessa tällaisen yhden koulun löytänyt, ja aina kun mä käyn siellä, se on uskomaton kokemus. Se on pieni ruotsinkielinen Sanneisin koulu Porvoossa, jossa se opettajayhteisö on viimeiset 2 vuotta
tehnyt uskomatonta työtä juurikin tällä kriittisen intellektuelliyhteisöidealla. Suosittelen tutustumaan Sanneesin ruotsinkieliseen alakouluun. Kiitos. Entä miltä asia näyttää Haagahelian näkökulmasta, Jari Laukia? Joo, ensinnäkin ottaisin yhden tämmöisen intron tähän. Ministeri Grahn-Laasonen totesi tästä opekoulutusfoorumista, että tässä on hänen mielestään hieno juttu on se, että tässä on opettajuutta lähestytty hyvin laajasti varhaiskasvatuksesta korkeakouluopettajuuteen saakka. Ja tämä on minun mielestäni yksi tämän foorumin kaikkein suurin anti. Ja kun hän mainitsi, että foorumille tulee jatkoa, niin toivoisin, että se jatko myös tapahtuu jollakin tavalla. Tällä tavalla, että siinä pohditaan sitä yhdessä. Opettajuus on lavennettu tämän foorumin kautta. Sitten jos katsotaan tätä rakenteellista kysymystä niin kuin sillä näkökulmalla, että miten ikään kuin perusopettajan koulutus ja sitten täydennyskoulutus, jatko-opinnot, niin ammatilliset opettajakorkeakoulut tässä maassa toteuttaa sekä tätä ammatillisen opettajan koulutuksen, perusopettajan koulutusta, erkkoja, opoja, koulutetaan kelpoisuuden tuottavaa koulutusta, mutta sitten samat opettajat, samat yksiköt toteuttaa myös täydennyskoulutusta ja jatkokoulutusta. Eli sillä tavalla niin organisatorisesti katsosi, että ammatillisen opettajakorkeakoulun puolella tämä toimii aika hyvin, mutta jos ajatellaan nyt sitten, miten tästä tulevaisuuteen, niin kyllä katsosin, että kaiken opettajan koulutuksen pitää olla aika tavalla kytköksissä siihen ympäröivään yhteisöön. Ja meidän pitää sen ympäröivän yhteisön näkökulmasta ja kanssa toteuttaa opettajan koulutusta ja erityisesti tätä niin kuin opettajan koulutuksen jatkokoulutusta ja opettajien jatkokoulutusta. Tässä mainittiin jo aikaisemmin, että on tehty erilaisia reformeja tässä. Varhaiskasvatuslainsäädäntö on uudistunut. Lukiouudistus, ammatillisen koulutuksen reformi, korkeakoululainsäädäntö uudistuu. Kyllä meidän opettajat tarvitsee systemaattisen tavan täydennyskouluttaa itseään, sen osaamisen päivittämiseen ja lisäkoulutukseen. Ja muutamia tapojahan siinä voisi olla. Nyt on esimerkiksi korkeakoululainsäädännössä tämä jatkuva oppiminen vahvasti. Yksi kysymys voisi olla, että korkeakouluille annettaisiin systemaattinen resurssi myös tähän täydennyskoulutukseen ja lisäkoulutukseen. Tässä raportissa hyvin nousee esiin tämä, että on hyvin runsaasti hankkeita, ja hankkeilla on jaettu melkein 30 miljoonaa euroa, niin me voitaisiin päästä hyvinkin vähintään samoihin tuloksiin, tai ehkä parempiin, kun olisi muutaman vuoden kausia, jolloin olisi tiettyjä tämmöisiä täydennyskoulutusosioita. Ja sitten tämä reformin pysyvä foorumi, tai opettajan koulutusfoorumin pysyvä arvioisi näitä niin kuin jatkokoulutuksen ja täydennyskoulutuksen tuloksia, että tämä on yksi, ja että tässä olisi niin kuin tämmöinen tietty systematiikka, tietty tämmöinen niin kuin organisoitu toimintatapa toteuttaa tätä, ja sille sitten arviointi. Se välttämättä ei valtiolle tulisi yhtään sen kalliimmaksi kuin nämä hankkeetkaan, mutta se olisi kuitenkin vietäisi eteenpäin tätä koulutuksen muutosta, joka kaikilla tasoilla on tapahtumassa. Kiitos. Laajennan kohta tuon kakkoskysymykseen, joka liippaa tuota samaa, mutta haluaako panelistit kommentoida? Joo, Susanna, ole hyvä ensin. Eli Soolista. Kiitos. Susanna Jokimies. Ja sitten tässä on muitakin kommentteja. Hyvä. Kiitos paljon. Eli Susanna Jokimies opettajaksi Opiskelijoiden liitosta. Ja iso kiitos, että pääsin mukaan paneeliin. Ja iso kiitos kaikille, ketkä ovat osallistaneet opiskelijoita joko foorumissa tai niiden rahoittamissa hankkeissa tai muualla. Näen erittäin tärkeänä, että opiskelijat osallistetaan toimintaan kaikkialla mahdollisimman hyvin. Täällä raportista nostetaan tämä huolestuva aukko, että puuttuu uudistustyö, joka kohdistuu tutkintorakenteisiin tai valtakunnallisiin säädöksiin. Siellä nostetaan esiin nämä perehdyttämis- ja täydennyskoulutukset. Mun mielestä opettajankoulutusfoorumi osoitti sen, että meidän kaikkien yhteinen tavoitetila on, että meillä on tulevaisuudessakin maailman parhaat opettajat. Mä uskon, että meidän tavoitetila on myös, että ne opettajat jaksaa ja voi hyvin ja pysyy siellä työelämässä, eivätkä kulu puhki ja vaihda alaa.
Joten näkisin, että jos kerran tahtotilaa löytyy, niin toivoisin, että myös semmoista sitoutuneisuutta panostaa siihen, että ne opettajat voi hyvin ja jaksaa siellä löytyisi myös meiltä kaikilta. Tällöin mä näen, että siihen perehdyttämiseen, me ollaan siis tosi huolissaan, me opiskelijatkin jo siitä, että perehdytys ei toimi riittävän hyvin ja ensimmäiset askeleet työelämässä on liian rankkoja, koska opettajan koulutus ei välttämättä anna tarpeeksi työkaluja työelämään ja sitten työelämä pääsee yllättämään. Arvostan autonomiaa super paljon ja en haluaisi siihen liikaa sörkkeä, mutta jos se tahtotila ja sitoutuminen muutokseen ei löydy muuten, niin tavallaan valtakunnalliset säädökset voisi saada sen tarvittavan muutoksen aikaa, koska mä näen arvokkaampana sen, että meillä on hyvinvoivia ja jaksavia opettajia työelämässä. Hyvä, kiitos. Jos mä saan vielä lyhyesti kommentoida tähän tämmöiseen täydennyskoulutuksen jatkokoulutuksen, yksi semmoinen idea, mitä me voitaisiin harkita, joskus on ehkä keskusteltu siitä, ja se liittyy myös tähän opekoulutusfoorumiin sillä tavalla, että täällä yksi teema on myös tuo opettajan niin kuin työura ja urakehitys. Ja tämän täydennyskoulutuksen ja lisäkoulutuksen mielestäni yksi ajatus voisi olla, että se linkitetään tähän urakehitykseen. 5 vuoden välein käydään koulutuksessa ja se vaikuttaa sitten hänen urakehityksensä tavalla tai toisella. Meillä on tässä maassa korkeakouluja, jotka ovat sisäisesti rakentaneet tämmöisen mallin, että opettajan pedagoginen koulutus liittyy siihen, että miten hän omalla urallaan etenee. Ja maailmassa on maita, joissa tämä täydennyskoulutus on sitten niin kuin sisällytetty tämän tyyppiseen kehittymiseen. Hyvä, tässä on puheenvuoropyyntöjä. Mä luen tämän kakkoskysymyksen sen takia, koska me ollaan itse asiassa vähän silläkin alueella ja sitten otetaan nämä puheenvuorot vielä. Eli toinen kysymys oli, miten opettajien perus- ja täydennyskoulutuksen kehittämistä voisi saattaa osaksi normaalia toimintaa? Ja nyt tässä ollaan itse asiassa jo vähän ratkaistu sitä ja annetaan seuraava puheenvuoro Armi Mikkolalle, ole hyvä. Puheenvuoroni liittyy tuohon ensimmäiseen kysymykseen, mutta myös toiseen kysymykseen. Jos ajatellaan opettajan kannalta, niin olennaistahan on se, että opettajalla on mahdollisuus ammatillisen osaamisen kehittämiseen työuran eri vaiheiden aikana. Uran eri vaiheet vähän vaihtelevat ja tarpeet, ja näin ollen tämän osaamisen kehittämismahdollisuuden tulee olla myös joustava. Yksi ratkaisutapa ja malli voisi olla se, että panostettaisiin huomattavasti nykyistä enemmän siihen, minkälainen opiskelijan henkilökohtainen opintosuunnitelma on siellä opettajaopintojen aikana. Niin, että tämä suunnitelma päivittyisi ja olisi mahdollisimman ymmärrettävä ja tarkka niin opiskelijalle itselleen kuin sitten hänen tuleville työnantajilleenkin, eli kertoisi sen, mitä on opittu, mitä osataan, mutta myöskin sen, missä on vielä kehittämisen varaa. Kun opiskelijalla valmistuttuaan olisi sitten tämä HOPS mukanaan ja hän menee ensimmäiseen työpaikkaansa rehtorin puheelle keskustelemaan kehittämissuunnitelmista ja kehittämiskeskustelua käymään, niin silloinhan rehtori näkee, minkälaiset asiat tällä henkilöllä on jo hyvin vahvoissa kantimissa ja mitkä on sellaisia, mihin pitäisi sitten jatkossa kiinnittää huomiota. Mä otan yhden käytännön esimerkin. Nyt tällä hetkellä tämä varhennettu kieltenopetus on hyvin ajankohtainen asia ja moni opettaja ihmettelee ja tuskailee sen kanssa, että mistä saisi tarpeellista osaamista. Jos ajatellaan, että nyt tässä tänä syksynä valmistuva uusi opettaja saa sen työtehtävän ja siihen sitten tulee todennäköisesti kuulumaan sitä varhennettua kieltenopetusta. Mutta hän ei olekaan kovin paljon saanut tätä didaktista puolta koulutuksessaan, niin silloinhan on aika luonnollinen tilanne, että kun sitä uuden opettajan HOPSia katsotaan, niin silloin todetaan, että no, seuraavan 3 vuoden aikana sinun ammatillisen osaamisen kehittämisesi on kielitaidon kehittämiseen, varhennetun kielenopetuksen didaktiikkaan liittyvää asiaa ensisijaisesti. Tällöin opettaja tietää, että hänellä on tietty jatkumo meneillään. Tämä on nyt vain yksi malli ja mahdollisuus, mutta uskoisin, että sillä opettajan oma tunne ja tieto siitä, että miten voin kehittyä edelleen, niin se varmistuisi. Noihin rakenteisiin vielä sitten sellainen huomio,
huomio, mitä minusta erityisesti yliopistosektorilla on syytä miettiä tämän jatkuma-asian yhteydessä, niin on se, että meillähän yliopistojen täydennyskoulutusmaailmassa on erittäin monimutkainen tilanne, jos näin saa sanoa. Eli siellä osa aikuiskoulutuksesta on yhtiöitetty kokonaan omiksi erillisiksi yhtiöikseen. Osalla yliopistoista asiat on ratkaistu niin, että aikuiskoulutuksen asiat ovat kussakin tiedekunnassa. Osassa yliopistoja, joissa näin on tehty, niitä ollaankin nyt kiireesti viemässä pois niistä. Ja osassa taas sitten on erillinen täydennyskoulutuskeskus. Kun tilanne on näinkin kirjava, niin vaatii todella aika paljon vaivaa dekaaneilta, opettajankoulutusyksiköiden johtajilta, eri koulutusohjelmien johtajilta ja sitten näiden täydennyskoulutus eri tahojen kilöiltä rakentaa siellä yliopiston sisällä sitä jatkumoajattelua, joka sekin olisi myöskin hyvin tärkeää, että senhän pitäisi olla aika kirkas siellä yliopiston sisällä ennen kuin sitä voidaan kirkastaa ja toimia sinne ulospäin. Et tähänkin olisi hyvä kiinnittää näissä keskusteluissa huomiota. Tämä on eräs rakenneasia. Hyvä, kiitos. Ja annetaan seuraava puheenvuoro Päivi Lyhykäiselle nuo aiheista. Kiitos. Jatkan hyvin samantyyppisesti, mitä tässä on jo keskusteltu. Puhuttiin tästä jatkumosta ja vuoropuhelusta. Tällaiset henkilökohtaiset kehittymissuunnitelmat, jos ne saataisiin siellä opettajaopintojen loppupuolella, tai saadaan se pohja valmiiksi, niin on helppo lähteä sit siitä kentälle töihin. Tämä on osa mun mielestä jonkunasteista mentorointia ja perehdyttämistä. Opettajan koulutukseen asetetaan hirveän paljon odotuksia ja opettajan koulutus ratkaisee tämän ja tämän ja tämän pulman, samoin kuin koulut, sitten päiväkodit ja koulut kentällä. Opettajat osaavat nämä ongelmat ratkaista. Eli niin paljon niitä odotuksia siellä jo ihan peruskoulutuksen aikana on, ettei kaikkea pysty, se opiskelija ei pysty kaikkea omaksumaan. Sen takia tämä vuoropuhelu tämän täydennyskoulutuksen ja sitten siinä välissä myös se mentoroinnin perehdyttämisen kanssa olisi äärimmäisen tärkeä. Ja yksi on nämä henkilökohtaiset kehittymissuunnitelmat, jotka aloitetaan jo sieltä opintojen lopusta. Mutta niin, otan tässä huomioon myös sen, että meillä alkaa olla aika ikääntyvä opettajamateriaali tällä hetkellä. Meidän pitää alkaa jo ottaa huomioon eri ikävaiheissa, eri uran aikasta, missä kohtaa opettaja on, minkälaista kehittymistä hän tarvitsee. Ja sitten ehkä nostaisin tuossa, se voisi olla tällaista mentorointia ihan läpi koko uran. Ja se pitäisi ehkä olla ihan vuosittaista se päivittäminen. Että se käydään esimiehen kanssa, sekä rehtori että opettaja voi sen käydä esimiehensä kanssa vuosittain läpi, että mitä minä tarvitsen. Ja sitten jos mietitään niin kuin alueellisia eroja, meillä on ihan valtavia eroja eri kouluilla ja ympäri Suomea, ja ihan kaupunkien sisällä, kylienkin sisällä saattaa olla, niin siellä on niitä erityispiirteitä, että siinähän sitten, niin kuin, jos me mietitään mentorointia tai omaa kehittymissuunnitelmaa, se pitää myös katsoa siellä sen itse paikkakunnan tai alueen tarpeiden mukaan. Ja yksi tapa sitten taas tähän täydennyskoulutukseen mä mietin, tärkeänä on se, että me saataisiin se vuoropuhelu myös opettajan koulutuksen että kentän välillä huomattavasti vahvemmaksi kuin mitä se tällä hetkellä on. Opettajat tekee sen gradunsa siellä opettajan koulutuksessa ja sitten oikeastaan heitetään sinne kylmään veteen tai ehkä saa sitä perehdyttämistä ja mentorointia, mutta miksi se ei voisi jatkua se tutkimuksen tekeminen siellä työssä? Yhteistyössä opettajan koulutusta antavien yksilöiden kanssa. Samoin pysyttäisiin koko ajan ajantasalla siitä, että minkälaista tutkimusta tietystä asiasta on koko ajan käynnissä, koska täydennyskoulutuksen pitää myös perustua siihen tutkimukseen. No, nyt mä sanoin jo niin paljon, että lopetan. No niin, mutta kiitos joo. Otetaan vielä Elisa Helinin ja Teri Päivärinnan puheenvuorot ja sitten mennään kysymykseen 3. Tai mennäänkö sitten sen jälkeen yleisöön? Voi mennä yleisöön. Joo, Elisa, ole hyvä. Yleisö voi kysyä koko ajan nyt. No joo, tässä on tullut aika paljon niitä asioita, mitä itsekin tässä mietin ja osittain komppaan. Ja mä oon itse miettinyt sitä, että olisiko voinut käydä niin,
että me ajatellaan, että meidän opettajat on semmoisia teräsnaisia ja teräsmiehiä, ja me annetaan myös se kuva maailmalla. Kun itse siellä jonkin verran on käynyt näitä keskusteluja, niin siellähän aina ihmetellään sitä, että minkä ihmeen takia suomalainen opettaja olisi millään lailla kiinnostunut mistään, mitä heillä on annettavaa, kun tehän olette niin hyviä. Ja sitten kuitenkin, kun näkee heidän esimerkiksi eri maiden näitä täydennyskoulutuksen malleja ja mentorointimalleja ja niin edespäin, niin ne on valovuoden meidän edellä. Eli meillä on tosi paljon opittavaa sieltä. Ja mä oon jäänyt miettimään sitä, että siinä on ehkä myös se semmoinen opettajan jaksamisen kysymys tulee tässä, että kun mä olen niin akateeminen ja mä oon se maailman paras opettaja, niin tokko mä nyt kehtaan tai tarvitsenko sitä jatkuvaa oppimista. Eli se ajatuksen kääntäminen koko ajan tähän working learners-ajatteluun, mikä tulikin sitten täällä edellisessä opettajankoulutusfoorumin juhlaseminaarissa, minkä itse ajattelin, että se ajatus, mindsetin kääntäminen siihen, että olen töissä oppimassa koko päivä, koko ajan niin kuin lisää. No sitten tuohon kakkoskysymykseen, niin jäin vielä sitä miettimään, että paljon kun juttelee opettajakollegoiden kanssa, niin he aina ottaa niin kuin sen tähän hankehumppaan viitaten ja muuhun sen, että yhä enemmän pitäisi miettiä niin, että kun se hanke lanseerataan sinne kentälle, niin miettiä sitä, että se hankkeen toimijat on jo miettinyt etukäteen sitä, että mikä ongelmaa tämä hanke pyrkii ratkaisemaan tai auttamaan siellä koulun arjessa, siellä jokapäiväisessä työssä. Ja siihen linkitettynä myös se, että minkälaista osaamista me tarvitaan yksilöinä ja yhteisönä, jotta me pystytään yhdessä näitä ongelmia ratkaisemaan. Ja mä väitän, että just tähän jaksamiskysymykseen, niin me tarvitaan yhä enemmän poikkitieteellistä yhteistyötä ja niitä asioita, että millä lailla me vaikka oppimisen tuen asioita tai hyvinvointiin, lasten ja nuorten hyvinvointiin liittyviä asioita sitten ratkaistaan, niin me ei oikein yksin enää kannata mun mielestä edes yrittää sitä, vaan me tarvitaan enemmän sen tyyppistä myös täydennyskoulutusta. Hyvä. Kiitoksia. Ja Terhillä oli vielä kommentin, kun opiskelijajärjestöedustaja tässä totesi, että mikä mun mielestä mikä niin kuin kuvaa sitä, että tätä vuoropuhelua pitää lisätä, että mitä siellä peruskoulutuksessa pitää oppia ja mitä sitten opitaan työpaikalla, että miksi se työelämä pääsee yllättämään. Että miksi opettajasta, vastavalmistuneesta opettajasta tuntuu, että tämä työelämä yllätti, mutta että tämä työ onkin erilaista kuin mitä mä luulin. Ja eikö sen opettajakoulutuksen aikana sitä ole saatu, että jotenkin se tässä mua herätti. Ja sitten olen Armi Mikkolan kanssa samaa mieltä ja niin kuin Päivinkin kanssa tästä kehittymissuunnitelmista. Mutta mä kysyn, että onko meidän rehtoreilla osaamista tässä? Osaako rehtorit ohjata niin kuin esimiehinä niitä opettajia? Osaako ne niin kuin sanoa, että tällaisia, että minun mielestäni tai meidän koulu tarvitsisi tai sinä tarvitsisit, onko meillä riittävästi osaamista siihen? Ja sitten tuli vielä mieleen tuossa, kun puhuttiin näistä uudistuksista, koulutusjärjestelmän uudistamista, esimerkiksi tästä ammatillisesta reformista, missä vaiheessa me ruvettiin miettimään, että niitä opettajia pitäisi kouluttaa. Uudistus tehtiin aika nopealla aikataululla, tavoitteet on hyvät ja kaikki on hyvin, mutta opettajan kouluttaminen olisi pitänyt aloittaa täydennyskouluttaminen jo paljon aikaisemmin, että nyt tehdään tällainen muutos. Me ollaan koko ajan niin kuin jäljessä. Ja jos ajatellaan, että se toimeenpano onnistuu, niin nämä uudistukset pitäisi tehdä sellaisella aikajänteellä, että oikeasti voidaan valmistautua siihen. Haluatko Jari vielä kommentoida? Sulla oli vielä ihan lyhyt kommentti tuohon. Aikoinaan, kun Suomeen perustettiin kansakoulu 1863 tai jotain, niin opettajien koulutus alkoi pari vuotta aikaisemmin. Toisin sanoen, sitten vasta kun koulutus alkoi, niin meillä oli koulutetut opettajat. Mä olisin tässä pikkusen samaa mieltä, varsinkin jos ajatellaan tätä ammatillista koulutusta. Taas kun katsoin tätä tavoitepaperia, mikä OPE-koulutusfoorumille annettiin, niin siinä oli tämä täydennyskoulutuksen niin kuin kuntoon saattaminen. Ja kyllä tässä maassa tällä hetkellä koulumaailmassa ei ole mitään muuta ammattia kuin ammatillisen koulutuksen opettaja, joka muuttuu niin nopeasti ja aivan radikaalisti. Se ei ole pikku pihinää
että otetaan jotain pikkumenetelmiä tai otetaan joku digiväline, vaan sen opettajan niin kuin mindset muuttuu ihan kokonaan. Ja tähän pitää kiinnittää huomiota, ja meillä pitää olla systemaattinen täydennyskoulutus niille opettajille, jotka nyt toimii ammatillisen koulutuksen parissa. Pari vuotta, ja koulutetaan kaikki. Siis yksi, kun katsoo tätä raporttia kanssa, niin siellä on hankkeita, ja ne on hyvä, ja niihin on pyritty, mutta se ei kohdistu kaikkiin opettajiin. Ja nyt se pitää kouluttaa joka ikinen, joka siellä ammatillisen puolella toimii tähän uudistukseen. Matti Rautiaiselle luottiin vielä tällainen. Joo, niin. Ihan tuonne mittaisesti. Mutta tässä on mun mielestä se tavallaan sellainen perustavaa laatua oleva opettajan työhön liittyvä ongelma, miksi me tullaan aina yllätetyksi, on se, että jos yksin ottaa vastaan asiat, jotka ovat valtavia, niin se on raskasta. Ja sitten ikään kuin meillä niin kuin se tavallaan järjestelmä ei pyöri riittävän yhteisöllisesti, jotta meillä olisi niin kuin kyky yhteisönä ikään kuin ottaa asioita kriittisesti puntarointiin ennen kuin me ollaan niin kuin paniikissa, että apua, juna menee jo ja mä olen täällä ikään kuin sitten niin kuin viimeisen vaunun takana yrittämässä ottaa sitä junaa kiinni. Sillä lailla se niin kuin sen yhteisöllisyyteen niin kuin vahvasti panostaminen olisi mun näkemyksen mukaan sellainen erittäin keskeinen asetelma tässä koko osaamisen parantamisessa. Hyvä, kiitoksia. Ja nyt te kuulitte näitä ajatuksia tässä näin, niin heräskö teille kysymyksiä tai haluatteko kommentoida? Ole hyvä täältä, Seija. Joo, täällä mikrofoni tulee täältä. Meillä on kaksi Veera ja sitten täällä on kaksi mikrofonin. Joo, ole hyvä. Epäreilusti, kun en ole varsinaista yleisöä, mutta nostan yhden hankkeen, joka pilotoi sitä, että opettaja opiskelee pedagogiset opinnot työpaikalla. Ja se toteutuu tässä OPEKE-hankkeessa, kaikissa 5 ammatillisessa opettajakorkeakoulussa. Ja kokemukset ovat hyvät. He valmistuvat nopeasti. Se edellyttää tiiviin ohjauksen, jotta me saadaan siihen se riittävä teoreettinen ymmärrys ja reflektio. Mutta tällainen vinkki, että sellaiseen kannattaa tutustua, OPEKE-hanke. Kaikista löytyy yhteyshenkilöt, kaikista 5 opettajakorkeakoulusta ja myös taideyliopistosta. Hyvä, kiitoksia, eli OPEKE-hankkeesta. Sitten täällä on useita puheenvuoroja. Lähdetään menemään vaikka sitten tuo seuraava rivi täällä. Nostatko vielä käden niin siihen? Joo, hyvä. Kiitos. Eskelän Haapassa Sirpa Matin kollega tuolta Jyväskylän yliopiston opettajankoulutuslaitoksen johtaja olen. Meillä opettajat tosiaan harjoittelee siellä opiskelujensa aikana sitä todellista elämää ja siitä huolimatta tosiaan se todellisuus kuitenkin aina pääsee yllättämään, mutta täällä Kuntaliiton edustaja johtaja Terhi Päivärinta nosti mun mielestä tosi tärkeän asian esiin. Eli onko meidän rehtorit ajan tasalla ja se, mitä meidän koulutuksesta aika paljon vielä puuttuu tai mikä ei ole ihan täysin kunnossa, on johtajuuden oppiminen. Mitä on johtajuus ja se, mitä Matti sanoi, mitä on yhteisöllisyys siinä opettajuudessa. Eli nyt meidän opiskelijat sanoo aika pitkälti näin, että kyllä me pärjätään opettajina. Me pärjätään niiden vanhempienkin kanssa, mutta kuin me pärjätään siellä opehuoneessa. Ja tarkoittaa myöskin ehkä tämmöistä vähän keskeneräistä johtajuutta. Kiitoksia. Sitten vaikka ihan tänne seuraavalle riville, niin siellä on. Joo, ok. Joo. Okei, niin, mennään tänne puolelle välillä. Hei, mä oon Raija Vahasalo ja eduskunnan sivistysvaliokunnan jäsen ja myöskin rehtori tässä näin Terhille, niin joo, kyllä totta on, kun mä tuolla duunissa olin, että kun niitä kehityskeskusteluja käytiin ja sitten piti niin kuin miettiä sen opettajan tätä että täydennyskoulutusjuttuja, että mihin sä nyt menisit, niin kyllä se niin kuin lähinnä mä mietin sitten, mitä koulu tarvitsee ja mitä se henkilö tarvitsee ja mitä kunta haluaa. Ja se oli vähän tämmöistä, ei nyt niin kauhean systemaattista, jos näin sanoisi, mutta se, mitä toi, esimerkiksi toi Päivi heitti tuossa, mä olen samaa mieltä ja mä haluaisin nyt kysyä teiltä, että mitä te olette siitä mieltä, kun siis silloin kun musta tuli maisteri, mä olin tämän alkuvaiheen ihmisiä, niin perusteltiin sillä, että sitten kun sä oot maisteri, niin sulla on tämmöinen tieteellinen tai semmoinen osaaminen niin kun kehittää itseäsi siellä työpaikalla.
Ja nyt se jotenkin sen, kuka se täällä sanoo, että gradun jälkeen se niin kuin loppui siihen, kun lehmä häntä, että se katkesi sinne yliopistoon se ketju. Ja nyt kun yliopistoon tulee tämä jatkuva oppiminen tehtäväksi vielä vahvasti, niin tähän olisi aivan loistava paikka sille, että sitä napanuoraa ei katkaista. Se auttaa myös muuten sitä reksiä, kun se tietää, että mistä niitä kursseja sitten niin kuin saa. Että yhteistyö yliopistojen kanssa jatkuu sen gradun tekemisen jälkeen. Ja tämä olisi ihan oleellista. Ja mä kysyn nyt teiltä, mitä mieltä, kun mä oon 100 vuotta tätä ajanut tuolla eduskunnassa, mutta ei ole vielä niin kuin mennyt ihan maaliin, kun Kuntaliittokin on siinä pikkasen tässä näin. Mutta että kun sosiaali- ja terveydenhuollossa on itsestäänselvää, se on lain tasolla, että pitää olla on niin kuin täydennyskoulutusvelvoite. Ja sitten opettajilla, jotka opettaa ammatikseen ja on niin kuin kriittinen menestystekijä koko tässä meidän systeemissä, niin sitten heillä ei ole. Että minkä takia sitä oikeus on, joo, mutta että, no niin, heti Terhi laittoi puuskaan kädet. Että mitä te sanotte siitä, että tulisi myös opettajille se sellainen sekä oikeus, mutta että myös velvoite, koska sitten ne lapsraukat, jotka joutuu semmoisen opettajan kynsiin, okei, yhteistyötä nykyään tehdään, kiitos uuden OPSin, niin sitten huolimatta niin toiset saa uuden aikaista ja toiset ei. Mitä mieltä olette? Kuka haluaa vastata? Päivi, ole hyvä. No tästä, tai kannatan lämpimästi ajatusta, että jokaisella opettajalla on oikeus ja velvollisuus päästä kehittämään omaa osaamistaan koko uran aikana. Tietysti tähän liittyy, se ei ole vaan pelkästään tahtokysymys, että tämä pitäisi saada ehkä vielä vahvemmin siihen rakenteisiin ja ehkä jonnekin vielä vahvemmin kirjatuksikin, koska meillä on monia asioita, jotka vaikuttaa siihen, miksi opettaja ei välttämättä ole päässyt tai ei ole halunnutkaan lähteä täydennyskoulutukseen. Yksi on tietysti iso asia on raha ja sitä ei auta kieltäminen, että riippuu meidän taloustilanteesta hyvin pitkälle, että pystytäänkö, jos opettajilla on tarve lähteä toiselle paikkakunnalle esimerkiksi täydennyskouluttautumaan, että pystytäänkö maksamaan matkakuluja, majoittautumista, mutta tärkein sijaiskuluja. Ja ikävä kyllä tässä taloudellisessa tilanteessa opettajat eivät ole halunneet lähteä ja jättää niitä oppilaita kollegan ototunneille, eli toinen opettaja käy siinä lähinnä katsomassa, että ettei siellä sakset lennä tyyppisesti. Että toki on paljon asioita siihen, mutta että jos me saataisiin kehitetty, mun mielestä tässä opettajankoulutusfoorumissa on lähdetty siihen suuntaan vahvasti, että tämä yhteys sinne kentälle sieltä korkeakouluista on saatu vahvistettua. Ja nyt tämä tuleva ministerin lupaava elinfoorumi, joka sitten tätä työtä jatkaa, niin mielestäni sen tehtävä on hyvin paljon myös kehittää sitä ja vahvistaa, lihavoittaa ikään kuin sitä yhteistyötä opettajan koulutuksen ja kentän välille. Ja tuossa mitä Raija sanoit tästä alueellisesta, tai että miten se rehtori osaa. Joo, toden totta, niin kuin Terhi nosti esiin, täällä oli kyllä yksi kysymyskin tästä johtajuudesta, mutta että toden totta, me tarvitaan ihan uudenlaisia tuulia puhaltamaan johtajuuden koulutukseen. Ja isoja odotuksia on ainakin OAJilla tulevan tämän elimen toimintaan, että myös sitä puolta päästään kehittämään, että se on systemaattista ja pitkäjänteistä, ja siinä otetaan se pedagoginen näkökulma vahvasti mukaan. Mutta että tämä, että miten rehtori pystyy kaikkien opettajien henkilökohtaiset kehittymissuunnitelmat sieltä tai nostamaan niitä tärkeitä asioita, niin mun mielestä se lähtee siitä, että ei se rehtorin tarvitse olla yksi, vaan se ajattelee sitä aluetta. Siellä on ihmisiä, joiden kanssa hän tekee yhteistyötä. Mietitään ensin ne alueen tarpeet, mitkä on niitä ja kuinka paljon pystytään kehittämään sitä täydennyskoulutusta jo niin kuin alueellisesti, että se ei ole yksittäinen opettaja tai yksittäinen
rehtori, vaan että mietitään kokonaisuutta ja sen jälkeen mennään ikään kuin pienempiin yksiköihin ja tullaan sitten loppujen lopuksi sinne tietysti oppilaitoksen sisään, päiväkodin sisään ja sitten siihen yksittäisen opettajan henkilökohtaisiinkin tarpeisiin. Että voihan olla, että niitä alueellisia kehittymistarpeita, tai ne ei välttämättä ole juuri sen tietyn opettajan ne kaikista mielekkäimmät täydennyskoulutuskohteet, mutta että pitää kuitenkin ehkä sitten osaltaan ajatella totta kai yhteisöä, mutta sitten myös sitä yksilöä. Armi Mikkola oli seuraavana. Jatkan tuosta Päivin ajattelusta. Kun ajatellaan, että meillä on tällä hetkellä todella monen tyyppisiä mahdollisuuksia ammatillisen osaamisen kehittämiseen. Erilaisiin verkostoihin osallistuminen, erilaiset kurssit, päivät ja tilaisuudet, erilaiset kehittämishankkeet, projektit, mahdollisuus hankkia verkosta vaikka mitä aineistoa, olla mukana tutkimusyhteistyössä, olla mukana kansainvälisessä yhteistyössä ja niin edelleen. Niin olisi varmaan hyvä ehkä muuttaa tai laventaa hiukan sitä näkökulmaa opettajien täydennyskoulutukseen niin, että me ei olla niin kuin liikaa sidoksissa vain siihen, mitä yksilö tekee. Hänellä on jo yksistään rajattomat mahdollisuudet itsensä kehittämiseen, vaan koitettaisiin kääntää näkökulmaa hiukan yhteisöllisemmäksi ja ryhtyä miettimään enemmän niitä osaamisen kehittämistapoja, joita siellä yhteisössä voi tapahtua. Nyt meillä on hyviä esimerkkejä, kokemuksia tulee koko ajan lisää erilaisista vertaistuen muodoista ja vastaavista. Hyödynnetään näitä enemmän. Ja ennen muuta otetaan tämän tyyppisiä asioita sinne johtamiskoulutuksiin mukaan, koska tässä rehtorit ihan varmasti tarvitsee tukea ja apua. Jos johtamiskoulutuksia ajatellaan esimerkiksi nyt tuleville opettajille, joilla on kiinnostusta johtotehtäviin, niin eikö voisi ajatella sitä, että opettajan koulutukseen ylipäänsä kuuluisi tietynlaajuinen johtamista ja kehittämisosaamista koskeva osuus. Tätä perustelen sillä, että myöskin opettaja, jokainen opettaja on tavalla tai toisella johtaja monissa eri tilanteissa. Ja jokainen opettaja tarvitsee kehittämisen osaamista. Ja sen takia olisi tämän tyyppisiä painotuksia tuomassa mielellään sinne koulutuksiin. Näistä tulisi myös tukea siihen yhteisöllisempään lähestymistapaan kehittää ammatillista osaamista niin, että me ei oltaisi liikaa sidoksissa pelkästään siihen, että miten yksittäisen opettajan tilanne on. Nyt Jari Laukilla oli lyhyt kommentti. Tuolla on kolme henkilöä tuolla. Veera, vietkö niin sinne ihan perälle viimeiseen riville ensin mikrofoniin, niin ensin Jari ja sitten sen jälkeen sun vuoro. Joo, mä ottaisin tästä johtamisteemasta kanssa, että tuossa kun katsoo tätä opettajan koulutuksen kehittämisohjelmaa, niin siellä mainitaan semmoisia asioita kuin uudistuminen ja muutos. Ja tuo sana kehittäminenkin jo pitää esillään jonkun sorttisen muutoksen tai eteenpäin menon. Ja kun puhutaan johtamisesta, niin kyllä silloin myös oppilaitoksessa se muutosjohtaminen korostuu. Kuinka pystytään johtamaan se muutos, joka on tarpeen. Ja siinä tietysti tehdään yhteistyötä johtajat ja asiantuntijat. Silloin se parhaalla tavalla toteutuu, mutta silloin meidän täytyy katsoa myös sitä ympäröivää yhteiskuntaa, työelämää, elinkeinoelämää siihen suuntaan myös ja ottaa tätä näkökulmaa huomioon, kun tätä muutosta pohditaan ja minkä tyyppistä osaamista opettajilla yleensä koulutuksella pitää olla. Yhden asian nostan tässä vielä esiin. Se liittyy arvostukseen. Tuossa opettajankoulutusfoorumin papereissa puhutaan myös tästä opettajan työn arvostuksesta ja opettajuuden arvostuksesta. Ja silloin tämä opettajan koulutus ei tietenkään voi olla millään tavalla niin kuin irrallaan siitä koulutuksesta, jota tuolla kentällä tehdään, korkeakouluissa tai ammatillisessa koulutuksessa tai peruskoulutuksessa tai päiväkodeissa. Ja jos ajatellaan
nyt pikkusen tietysti huolestuneena seurannut tätä keskustelua ja vähän raporttejakin lukenut, että millä lailla koulutusta arvostetaan. Ja se ei ole tämän foorumin kauden aikana noussut. Päinvastoin on tullut vähän toisen tyyppisiäkin näkökulmia. Ja jos koulutusta ei arvosteta, niin ei myöskään opettajan koulutusta arvosteta. Jälkeen meidän täytyy pohtia kauttaaltaan tätä koulutusta. Ja silloin me ollaan siinä, että vastaako tämä koulutus siihen moderniin näkökulmaan, mitä se 2020-luvun koulutus tulee olla. Jos se vastaa, niin silloin sitä arvostetaan, mutta jos se on jollakin tavalla takakenossa, niin luulen, että se näkyy myös tuossa. Eli myös opettajuuden ja meidän täytyy myös tehdä töitä sen eteen, sen koulutuksen arvostuksen eteen. Ja tehokkaat, hyvät, modernit opettajat on siellä taustalla kyllä. Hyvä, kiitos. Ja nyt siellä sitten sinä ja sitten Päivi sen jälkeen ja sitten, juu. Ja sitten sinulle. Joo. No niin, hei, kiitoksia kaikille. Tosi mielenkiintoinen keskustelu käynnissä. Ja siis tämä keskustelu herättää niin kuin ajatuksia hyvin paljon eri suuntiin. Ja mietin tässä niin kuin viimeiseksi sitä, että pitäisikö niin kuin tämä opettajan koulutus jotenkin saada pois näistä, myöskin näistä instituution rakenteista, missä se Suomessakin on, että ikään kuin lähemmäksi sitä työelämää ja niitä, sitä niin kuin sitä työelämän tarvetta ja toisaalta sitten sitä kehittämisen imua, mikä yhteiskunnassa on. Mä itse olen siis Tarja Langtulen Omniasta, tutkimuspäällikkönä toimin tällä hetkellä siellä ja teen työtä siis todella ihan siellä opettajien, ammatillisten opettajien käytävässä keskeisellä paikalla ja kuulen heidän niin kuin tuskansa tällä hetkellä tämän reformin läpiviemisestä ja myöskin sitten työajan uudistuksesta, joka meillä on käynnissä, joka sinällään tietysti on hyvä asia. Tämmöinen asia, mikä niin kuin nousee esille, on tämä johtajuus, josta opettajatkin paljon puhuu, että uudenlaista johtajuutta tarvitaan. Ja tämä mun tausta, siis mä oon 17,5 vuotta itse toiminut rehtorina, niin mulla on semmoinen kokemus, että tämä opettajien osaamisen kehittäminen, niin se on hyvin yksilöllinen asia. Että siellä osa opettajista haluaa kouluttautua, kehittää, kirjoittaa oppikirjoja ja olla vaikka missä mukana kehittämisessä, osa taas ei. Eli tavallaan niin kuin mä näkisin, että jos sen opettajan työn, jossa sinä olet, niin jos sinä pystyt hoitamaan se ilman mitään koulutusta, niin on hyvin suuri houkutus olla siinä tekemättä itse asiassa oman kehittämisen eteen paljoakaan. Ja sen takia mä niin kuin puuttuisin siihen ja miettisin niin kuin sitä asiaa, että millä niin kuin opettajat saadaan liikkeelle. Nythän siis valtava dynamiikka on käynnissä, että on pakko ikään kuin kehittyä ja uudistua, joka voisi niin kuin ajatella näin, että nyt sitten on tarve myöskin kouluttautua. Esimerkiksi tämä digitalisaatio on semmoinen, että ilman sitä ei pysty monellakaan koulutusmuodolla enää toimimaan opettajana, jos ei niin kuin siinä kehity. Eli on ikään kuin tullut niin valtavia niin kuin tämmöisiä niin kuin haasteita itsensä kehittämiseen. Toinen, minkä mä nostan esille, on tämä johtaminen, eli oppilaitosjohtaminen pitäisi nostaa vahvemmin esille. Eli tällä hetkellä rehtorina toimii oman motivaation ja tietyllä tavalla tämmöisen kiinnostuksen pohjalta opettajan koulutuksella ihmiset, ja johtamiskoulutusta ei varsinaisesti niin kuin meillä ole muuta kuin irrallista. Et sitten tämä bisnesjohtaminen kulkee aivan omia ratojaan, ja tätä johtamisen keskustelua pitäisi oppilaitostasolla niin kuin lisätä. Kiitos. Hyvä, kiitos. Sitten Päivi. Joo, mä oon Päivi Kamppi Karvista. Mä pidän tästä tämmöisen pienen mainospuheenvuoron siitä, että meillä on tulossa tässä kevään aikana oppimisen ja osaamisen arviointihanke. Ja siellä on tullut just näitä samoja teemoja, missä tänäänkin tuossa paneelissa ja teidän esityksessä ollaan puhuttu. Eli yksi tällainen tulos, joka siellä ehkä sivuhuomionakin tulee siellä meidän arvioinnissa esille, on tämä yhteisöllisyyden merkitys sille opettajien arviointiosaamiselle. Yksi semmoinen tulos, missä se minusta näkyy, on se, että kun kysytään, että minkälaisesta koulutuksesta opettajien arviointiosaamisen kehittämisessä olisi hyötyä opettajille, niin opettajat kertoi siellä meidän kyselyvastauksissa, että tämä vertaisoppiminen ja mentorointi ja kollegojen tuki
on kaikkein hyödyllisintä, kun mietitään arviointiosaamisen kehittämistä, joka on osa sitä opettajan koulutusta. Ja sitten itse opiskelu tuli sen jälkeen ja sitten se täydennyskoulutus siellä jossain. Ja kun ajatellaan sitä, että mitkä ne koulujen ja oppilaitosten resurssit tänä päivänä on, niin tämä on ehkä yksi sellainen asia, jota kannattaisi vakavasti miettiä, kun mietitään näitä uusia tapoja kehittää tätä opettajan koulutusta. Sitten toinen asia, mikä siellä jonkun verran tulee esille, on myös tämä arviointikulttuurin johtaminen, joka sitten kääntyy sinne rehtoreiden puoleen, ja jossa on varmasti myös yksi iso kenttä kehitettävänä. Hannu. Hyvä, kiitos sitten. Joo, Hannu. Kiitos. Mä olen Hannu Heikkinen. Työskentelen Jyväskylän yliopiston koulutuksen tutkimuslaitoksessa ja siellä professorina, jonka tutkimusalueena on koulutus ja työelämä. Ja sen takia erittäin mukava kuunnella tätä keskustelua tässä erityisesti liittyen siihen, että millä tavalla opettajan koulutus sitten valmistaa työelämään. Ja kysymyksessä ei mun kohdalla pelkästään opettajan koulutus, vaan noin niin kuin ihan yleisestikin koulutuksen ja työelämän välinen suhde. Ja erityisen mukavalta kuulostaa ajatus myöskin siitä, että opettajan koulutuksen pitäisi entistä enemmän, sen peruskoulutuksen tulisi olla enemmän yhteyksissä siihen työelämään. Opiskelijoiden pitäisi saada kokemuksia sieltä ihan oikeasta työstä, ihan oikeista kouluista entistä enemmän. Mutta sitten toinen näkökulma tähän liittyy sit siihen, että me on tuolla koulutuksen tutkimuslaitoksessa tehty työtä tämän perehdyttämiskoulutuksen kautta mentoroinnin suhteen jo noin 15 vuotta enemmän tai vähemmän systemaattisesti. Ja huomataan, että ei ole maailman valmis vielä tältäkään osin. Vielä tässä puuhaa riittää. Ja tuossa työryhmän ehdotuksessa, mikä on aivan mainio, on myöskin esitetty ajatus siitä, että tällainen säädöstyöryhmä olisi hyvä laittaa pystyyn, jossa tarkastellaan sitä, että millä tavalla nimenomaan nämä rakenteet tukee tätä opettajien perehdytystä ja siirtymää sinne työelämään. Että päästäisiin nimenomaan sitten enemmän näistä hankkeista todellakin aidosti kehittämään niitä rakenteita ja käytänteitä. Se kuulostaa todella hienolta. Siinä iso haaste on se kuntien autonomia, mikä on todella hieno asia. Kaikilla tavalla autonomia on todella hieno asia sekä opettajien että kuntien kohdalla. Ja tässä vaan sitten käy sillä tavalla, että nämä opettajat joutuvat hyvin eriarvoiseen asemaan siinä vaiheessa, kun he siirtyvät sinne työelämään. Joissakin kunnissa perehdyttämiskoulutus, mentorointi on erittäin hyvin järjestetty, mutta valitettavasti täytyy sanoa, että suurimmassa osassa kunnista se on huonosti järjestetty. Ja se, millä tavalla tämä asia voitaisiin ratkaista, olisi nimenomaan tämmöinen laajapohjainen tarkastelu, työryhmä, tai niin kuin mä olen tätä halunnut sanoa viime aikoina, eräänlainen mentoroinnin yhteiskuntasopimus, joka me tarvitaan myös tässä maassa. Siitä ihan mainio esimerkki on Norja, jossa noin 15 vuoden tahkoamisen jälkeen tällainen sopimus saatiin aikaan tämän vuoden syyskuussa. Siellä on mukana opettajajärjestöt, koulujen johtajien, rehtoreiden järjestöt, työntekijäjärjestö, työnantajajärjestö, ja myöskin siellä on mukana vahvalla panoksella yliopistot ja myös valtio. Ja nyt tässä tilanteessa, kun ajatellaan sitä perehdyttämisen mentoroinnin vaihetta, niin kun se on siirtymä sieltä, missä valtio vastaa koulutuksesta, sinne, missä kunnat siirtyy sitten vastuuseen, niin on oikeastaan mun mielestä oikeastaan mahdotonta ajatella, että valtio voisi kokonaan vetäytyä vastuusta tässä vaiheessa. Siinä tarvitaan myöskin valtion roolia ja sitä tarvitaan siihen, että ensinnäkin mentorien koulutus on hirveän tärkeä asia, josta täytyy pitää huolta ylipäänsä myöskin mentoroinnin tutkimus- ja kehittämistyön ylläpitäminen. Ja sillä tavalla, kun se järjestetään yliopistojen ja ammatillisten opettajakorkeakoulujen kautta, myöskin pysyy se yhteys sitten siihen opettajien peruskoulutukseen. Kiitos. Sitten oli Kauppisen... Anteeksi, joo. Tässä on kolme puheenvuoroa tässä. Onko vastauksia joo, kysymyksiin varmaan? Joo, onko, että joo. Eli otetaanko Elisa ensin, ole hyvä. Joo. Mä yritän nyt nopeasti, mulla on monta asiaa tässä, mutta vielä tuohon johtamiseen haluan sen verran sanoa, että mehän ollaan nyt kokeiltu opetushallituksessa niin tämmöistä 15 opintopisteen kokonaisuutta nimenomaan oppilaitosjohtamiseen. Ja tämähän tuli semmoisessa yhteistyössä ministeriön kanssa, kun huomattiin, että nämä johtamiskoulutukset oli aliedustettuna näissä opettajankoulutusfoorumin hankkeissa.
Eli nämä on minusta äärettömän tärkeitä, että myös, että meillä opetushallituksessa ja OKM:n kanssa niin löytyy niin kuin sitä yhteistyötä myös tältä osin, mutta kysymyshän on, tai jotenkin aina se ongelma on se, että mistä löytyy ne kouluttajaorganisaatiot. Ja nyt mä niin kuin tässä, että sitten kun me suuressa viisaudessa laadimme opetushallituksessa itse nämä 15 opintopisteen sisällöt ja kokonaisuudet, ikään kuin ajattelimme, että päästäisiin siitä semmoisesta sirpalemaisesta johtajuuden näkökulmasta ulos, niin silloin aina tarvitaan sitten myös niitä hyviä toteuttajia. Ja nyt mietin sitten tätä jatkoa, koska tässä opettajankoulutusfoorumilla kuitenkin kun lukit on selvityksen tai arvioinnin, niin siellä on valtavan hyviä nyt semmoisia aiheita, mistä päästäisiin eteenpäin. Mutta mä kans vähän samalla lailla kuin Hannele Niemi, niin perään kuuluttaisin nyt niitä rakenteita. Että kyllä meidän pitäisi niinku jotenkin päästä jo siihen, että me tiedetään, me puhutaan näistä samoista asioista. Ne nousee aina tarpeina niin johtamisella, johtamisen näkökulmasta, kun henkilöopettajien näkökulmasta, kun muun henkilöstön näkökulmasta, minkälaisia tarpeita on. Ne on aina ne samat teemat. Ja nyt mä niin kuitenkin itse mietin, että jos me tiedetään, että ne on aina nämä samat teemat, johtaminen ja digitalisaatio ja nyt varmaan tämä kestävä elämäntapa jatkossa ja hyvinvointi ja oppimisen tuen tarpeet, erityispedagoginen osaaminen ja niin edespäin, niin kannattaisiko meidän jatkossa keskittyä joihinkin tiettyihin teemoihin ja pitkäkestoisemmin lähteä kehittämään juuri niitä asioita, mitkä me koetaan, että on niitä pysyviä haasteita, joihin ne ihmiset siellä kentällä myös tarvitsee nyt sitä oman osaamisen kehittämistä, mutta myös sitä koulun kehittämistä, päiväkodin kehittämistä, kaikkea. Eli jollain lailla niin kuin me löydettäisiin nyt se yhteinen ymmärrys siitä, että mihin suuntaan me halutaan mennä. Ja nythän meillä on hyvä tämän arvioinnin ja opettajankoulutusfoorumin työn kautta on noussut niitä. Ja ehkä mun se huoli oli siinä, että se tulevaisuuden opettajuuden näkökulmahan oli jäänyt ja sen opettajan yhteiskunnallisen tehtävän näkökulma oli jäänyt vähän ohueksi näissä hankkeissa. Selvä. Meillä on 10 minuuttia aikaa tähän paneelikeskusteluun ja tässä on Terhi Päivärinta, Päivi Lyhykäinen ja Arve Mikkola ja sitten oli vielä tuolla. Oli Merja Kauppisen. Siellä on, niin otetaan nyt, lyhennetään pikkasen puheenvuoroja ja otetaan nämä puheenvuorot, jotka tässä on ja sitten mä luulen, että me ollaan, meidän täytyy joka tapauksessa 20 yli lopettaa, että tasan 10 minuuttia on aikaa. Että noin. Puheenjohtaja, lyhyesti vaan tähän, mitä Raija Vahasalokin nosti esille. Mä en voi lähteä käymään tätä virkaehtosopimuskeskustelua, enkä halua käydä sitä, kun se ei mun mielestä tähän kuulu. Mutta totean vaan, että kyllähän kunnilla tälläkin hetkellä on niin kuin velvoite järjestää opettajalle koulutusta virkaehtosopimuksen mukaan. Ja voi olla, niin kuin Päivi sanoi, että kaikissa kunnissa asiat ei ole hyvin, ja sekin meidän täytyy pystyä myöntämään. Mutta se palaan tähän opettajan omaankin motivaatioon. Itse olen tosiaan ollut koulutoimenjohtajana ja opettajana. Tiedän, että opettajien halu kouluttautua on hyvin erilainen. Ja tavallaan meillä on kuitenkin velvoite huolehtia siitä, että kaikki opettajat saavat täydennyskoulutusta. Ja se on niin kuin yhteinen huoli. Ja en lähde nyt niitä syitä tässä hakemaan, mutta kannatan näitä puheenvuoroja, jotka on korostanut tämän yhteisöllisyyden merkitystä. Jos ajatellaan sitä kouluyhteisöä, yhteisöllisyys, johtaminen, toimintakulttuuri, kun nämä saadaan niin kuin kaikki yhdessä pelaamaan, niin silloin löytyy varmasti myös sitä motivaatiota. Kiitos. Ja Päivi Lyhykäinen. Joo, lyhykäisesti vielä, että haluaisin nostaa esille näitä uusia tapoja tehdä, tai toteuttaa täydennyskoulutusta, että tämä tuutoropettajan mallihan on lähtenyt loistavasti eteenpäin. Se on ollut nyt digituuttoropettajuutta, mutta se tuutoropettajan malli voisi olla ihan hyvin oppimisen tukea tai kielitietoisuutta ja niin edespäin. Sitä pystyttäisiin kehittämään ihan hirvittävästi eteenpäin. Ja silloin se täydennyskoulutus tapahtuu siinä yhteisössä ja yhteisöllisesti. Mutta toinen asia, jonka nyt sanon viimeiseksi, niin mä haluaisin kiinnittää vielä huomiota opettajan kouluttajien täydennyskoulutukseen ja siihen oman osaamisen kehittämiseen. Että sitä ei ole vielä tässä kohtaa nostettu esiin. Ja että sitä aikaa tutkimukselle on riittävästi, koska sitä lähiopetusta on aika paljon enemmän kuin jossain toisessa tiedekunnissa. Niin mun mielestä tämä tulevaisuus, meidän pitää tulevaisuudessa myös pohtia tätä osuutta vakavasti. Kiitos. Arvi Mikkola oli seuraavana.
Nyt kun on tässä joulun lähestyvä aika ja vaalien lähestyvä aika, niin voisin varmaan esittää jotakin toiveita siitä, että mitä seuraavassa hallitusohjelmassa lukee näiden asioiden osalta. Nythän eri järjestöt, eri tahot, ministeriöt, kaikkihan kirjoittaa kovasti papereita, joiden tarkoituksena on vaikuttaa seuraaviin hallitusohjelmaneuvotteluihin. Ja kyllä kai aika tärkeä toive olisi se, että opettajien perusperehdytys- ja täydennyskoulutuksesta kehitetään kokonaisuutta, joka tukee opettajan ammatillisen osaamisen kehittämistä hänen työuransa aikana. Tai jotain vastaavaa. Eli ehkä niin, että ei lähdetä niin kuin jonkun yhden yksittäisen asian eteen työskentelemään, vaan koitetaan nimenomaan tätä kokonaisuusajattelua, jonka minusta arviointiryhmä on hirveän hyvin tavoittanut tuossa raportissa, niin lähteä sitä kaikin tavoin viemään eteenpäin. Se on sekä sen kokonaisuuden kannalta, mutta myöskin ihan voimavarojen kannalta, niin minusta kaikkein niitä merkittävimpiä asioita ja tarpeellisia asioita. Tämä sellaiseksi yhteiseksi tavoitteeksi, että jatkossakin opettajan koulutus tavalla tai toisella noteerataan hallitusohjelmassa. Oli mukavaa, että Päivi Lyykänen otti esille tuon opettajan kouluttajien oman täydennyskoulutuksen. Mä olen hiukan ihmetellyt, kun näistä hankkeista on käytetty kovin kriittisiä puheenvuoroja ja on ollut kaikennäköistä hankehumppapuhetta. Jos muistellaan vähän ihan semmoisia taloudellisia tosiseikkoja, niin opettajan kouluttajien omaan täydennyskouluttautumiseen ei sitten vuoden 2007 jälkeen ole ollut minkäänlaista rahoitusta haettavissa. Sitä ennen oli vuosittain. Niin minusta ei ole liikaa, jos 2017-2018 tällaista rahoitusta tulee haettavaksi. Minusta se ei vielä mene ihan humpan puolelle. Nyt tässä on kaksi minuuttia aikaa. Ihan lyhyesti, kun mennään jatketaan tätä opekoulutusfoorumia. Niin se, tuolla mainitaan monesti sellainenkin asia kuin rakenne. Niin ne varmaan pitäisi avata, mitä tarkoitetaan rakenteilla, mitkä rakenteet halutaan muuttaa ja miten ne halutaan sitten minkälaisiksi. Toinen on tämä työelämäyhteistyö ja ylipäänsäkin niin kuin sekä opettajan koulutuksen tekemä yhteistyö työelämän kanssa. Se ei ainakaan vähene tulevaisuudessa. Ja sitten tämä TKI-toiminta, esimerkiksi ammattikasvatuksen tutkimukseen. Onko meillä yhtään korkeakoulua, yliopistoa, joka on painottunut siihen? Opettajakorkeakoulut tekee parhaansa, mutta tässä tietysti meidän rahoitus on ihan peanuts verrattuna yliopistoihin niin kuin tässä suhteessa. Ja kun ajattelee, minkälainen merkitys sillä on, niin sitä pitää seuraavassa vaiheessa kehittää. Ja sitten ennen kaikkea, miten TKI-toiminnan tuloksia käytetään koulutuksen kehittämiseen? Se on yksi asia. Hyvä, neljä minuuttia aikaa otetaan sitten ne viimeiset puheenvuorot ja sitten lopuksi. Ai mitä? Eikö se ole 4 minuuttia aikaa? Neljä minuuttia, no, mutta sen joo. Puitteissa eli lopetetaan. Merja Kauppisen, Merja. Tervehdys, Merja Kauppinen Karvista, mutta projektihommissa siellä Matin ja Sirpan kollega Jyväskylän yliopisto-opettajan koulutuslaitokselta. Suoraan terveisiä viime lauantailta. 40 luokanopettaja kautta erityisopettaja päättivät 25 opintopisteen vuoden kestäneen täydennyskoulutuksen, ja siellä lopussa todettiin, että kuinka mukavaa, kun oli yhteisöllinen ja verkostoituva koulutus, sekä menivät 40 opettajan voimin koko tämän vuoden työnsä ohessa, että sitten verkostoituivat kollegojensa kanssa uudella tavalla, innostivat myös työyhteisössään näitä kehittämisprojekteja, ja sitten lähti puhe siitä, että no miksei kaikki, ja miksi just tämä joukko, ja niin edespäin. Ja sitten heitin kysymyksen, että keppi vai porkkana, että saatais opettajat täydennyskouluttautumaan joukolla, joko yhteisöllisesti tai sitten yksittäin lähtemään, mutta verkostoitumaan ja ottamaan myös siitä kollegoja omasta koulustaan, ja siellä tuli yhdestä suusta, että pakko ei auta mitään, että olisi hyvä, että olisi resurssia esimerkiksi joka viides vuosi
kouluttautua oman tarpeensa ja suunnitelmansa mukaan. Eli rahaa tarvitaan, ei voi mitään. Kiitoksia. Sitten oli vielä tuolla perällä. Kato sieltä. No niin, lyhyesti. Marjatta Takala, erityisperän professori Oulun yliopistosta. Sanon nyt hyvin lyhyesti siis tästä täydennyskoulutuksesta. Mä oon 30 vuotta katsellut tätä opettajan koulutusta 4 eri yliopiston näkökulmasta. Ja kyllä se on juuri niin kuin tuo Armi ihanasti tuolla kuvasi, miten sekavaa ja moninaista se on. Ja niin kuin tämä edellinen puheenvuoro ihanasti toi esille, että miksi juuri meille herää siellä kysymys. Tarvittaisiko tähän tätä dikotomiaa, minkä Jari Lavonen lanseerasi, että rakenteet vai autonomia? Pitäisikö tähän saada joku rakenne, joku systematiikka? Koska tätä ainakin kaiken muun rehtori ja muun koulutuksessa, mutta tätä tarvitaan kovasti. Niin ehkä tämä jatkofoorumi tai mikä hänen nimensä nyt onkaan, niin voisi ottaa tämän sitten ainakin työn alle. Kiitos. Siinä oli vielä yksi viimeinen puheenvuoro ja sitten lopetetaan paneeli ja sitten annetaan. Mä oon Airi Valkama. Opetusohjelmista ollut televisiotoimittajana ja sitten ollut edunvalvojana 30 vuotta erilaisten oppijoiden osalta. Tällä hetkellä en enää ole järjestötoiminnassa, mutta olen myös koko tämän 30 vuoden ajan, ehkä enemmänkin, yrittänyt viestittää sitä, että opettajan peruskoulutuksessa pitäisi olla riittävä osio kaikkien opettajien koulutuksessa, että ne pystyisivät kohtaamaan eri tavalla oppijoita. Ja en tarkoita pelkästään lukivaikeuksisia ja tällaisia, vaan myös näitä maahanmuuttajia. Siinä ei ole onnistuttu, ja mun henkilökohtaisesti olen sitä mieltä, että mä toivoisin, että se saataisiin ihan oikeasti osioksi sinne opettajan peruskoulutukseen. Sitähän on paikattu nyt täydennyskoulutukselle ja tälle. Mä en tiedä, onko tämä nyt oikea foorumi, mutta mä halusin tämän viestin välittää. Mä istuin tuolla takana, ajattelin ensin olla hiljaa, mutta toivoisin, että viette tätä viestiä eteenpäin. Kiitos. Meillä oli 5 kysymystä valmisteltuna, kun oltiin huolissamme varmaan siitä Tarjan kanssa, että keskustelu ei jatkuisi loppuun asti, mutta keskustelu jatkoi erinomaisesti, erittäin tärkeitä keskustelua. Ja niin kuin alussa todettiin, niin panelistit vastasivat, mitä vastasivat, ja erittäin hyvin vastasivat. Annetaan panelisteille aplodit. Kiitos tosiaan kaikille osallistujille, panelisteille Karvin puolesta. Ja nyt tässä vielä sitten ihan niin ennen kuin tähän jouluun laskeudutaan joulumieleen, niin Hannele Niemi vielä sanoo loppusanat sitten tähän meidän tilaisuuteen. No hyvä. Panelistit voivat pysyä varmaan paikallaan, koska loppusanat eivät varmaan niin kauan kestä. Joo, kiitos todellakin erittäin hyvästä keskustelusta, niin panelistit kuin yleisö, hyvät kysymykset ja kommentit. Saan käyttää nyt tämän loppupuheenvuoron, vaikka olen ymmärtänyt, että minun vastuuni opettajankoulutusfoorumin arvioitsijana on nyt päättynyt. Eli nyt katselen varmaan tätä asiaa vähän sitten jo taas niin kuin muusta roolista, mutta erityisen iloinen olen siitä, että tässä keskustelussa tuli paljon sellaisia käsitteitä, jotka voivat olla jonkinlaisena kivijalkana sitten seuraaville keskusteluille ja myöskin niille toimenpiteille. Kun jotakin sieltä poimin, mikä yhdisti näitä puheenvuoroja, tuli hyvin selkeästi käsitteitä. Yhteyskentälle. Se tuntui hyvin selkeästi, että opettajan koulutuskenttä, mitkä ovat ne mahdollisuudet tehdä yhä tiiviimpää yhteistyötä, yhä enemmän yhteistyötä, minkälaisia mahdollisuuksia siihen avautuu myöskin sitten tämän uuden rahoitusmallissa olevan mahdollisuuden jatkuvan osaamisen ja oppimisen momentti tai tämä näkökulma. Sitten huomaan, että käsite rakenne saattaa varmaan merkitä meille kaikille vähän erilaista. Ehkä se pitäisi myöskin vielä enemmän avata, koska jos ajattelemme sitä yhtenä ainoana rakenteena, että on olemassa joku ainoa kehys ja sen mukaan menee kaikki, niin varmaan se ei ole se realistinen ajattelu, mutta rakenteita voi olla erilaisia, ne voi olla hyvinkin joustavia, mutta täytyy olla tiettyjä selkeitä polkuja myöskin, jotka opettajat tietävät, jotka rehtorit tietävät, kouluttajat tietävät.
muuten ollaan kyllä minusta enemmän sellaisessa vähän niin kuin kaoottisessa tilanteessa joissakin asioissa, esimerkiksi sen tarjonnan osalta. Siksi mä toivon, että kun tämä työryhmä aika paljon on nostanut esille rakenteita, niin emme koskaan ajatelleet, että olisi vain yksi tiukka sapluuna. Myöskään täydennyskoulutuksella olisi yksi ainoa malli, joka olisi se vanhanaikainen, että viedään kurssille toiseen kaupunkiin ja sitten tullaan takaisin. Ajattelimme kyllä huomattavasti laajemmin tätä, ja ymmärsin myöskin näistä teidän puheenvuoroistanne, että täydennyskoulutuksella voi olla hyvin monenlaisia muotoja, ja niitä voidaan rakentaa hyvin monenlaisesti, mutta silti voi olla jonkinlaisia yhteisiä rakenteita, jotka tukevat sitä visiota, joka on yhdessä luotu. Erittäin tärkeä näkökulma tuli opiskelijan puheenvuorossa, joka liittyy jaksamiseen. Kyllä minusta tämä opettajien jaksaminen, niin nuorten kuin sitten jo vähän iäkkäämpien opettajien jaksaminen, on asia, joka edellyttää, että me tunnustamme sen, että opettaja tarvitsee tukea. Kyllä opettaja on se, josta sitten myöskin oppilaiden hyvinvointi paljolti riippuu. Jos opettaja ei jaksa, niin kyllä silloin näkyy myöskin se luokassa. Ja näin ajattelen, että tätä jatkumoa, minkälainen se sitten onkin, niin sillä voidaan myöskin turvata sitä, että opettaja jaksaisi paremmin. Pakko varmaan ei vie ketään eteenpäin, mutta jos löytyy erilaisia muotoja sille kouluttautumiselle ja myöskin se yhteisöllinen tuki, niin uskon, että sillä löytyy myöskin sellaisia mahdollisuuksia, jossa erilaiset opettajat vähän erilaisella motivaatiorakenteellakin tulevat mukaan. Johtajuus nousi aika merkittävästi tässä keskustelussa. Se näkyy myöskin tuossa meidän raportissa. Siellä puhutaan johtamisesta, johtamisen tukemisesta, johtamisen merkityksestä, muutosjohtamisesta myöskin niin opettajan koulutuksen sisällä kuin kunnissa ja tämän rehtorin työn osalta myöskin hyvin, hyvin merkittävänä asiana, miten mahdollistetaan se kehitys. Oikeastaan siihen liittyy, kun me puhumme, että kehitys on normaalia osaa, se liittyy siihen johtajuuteen, että se tuodaan sinne koulun yhteiseen kehittämiseen, opettajan koulutusyksikön yhteiseen kehittämiseen. Ja silloin ehkä taas on niin kuin hyvä unohtaa sellainen vanhakantainen johtaja, joka sanoo, että näin tehdä. Kyllähän se on hyvin pitkälti yhteisöllistä kehittämistä, mutta jonkun täytyy ottaa se vastuu, että mennään eteenpäin ja mennään yhdessä etsimään sitä visiota. Tässä puheenvuoroissa tuli myöskin esille aika ajoin, ei niin jatkuvasti, mutta kuitenkin kuulin termin systemaattisuus. Ja varmaan tämäkin asia on sellainen, jossa löytyy erilaisia muotoja, erilaisia mahdollisuuksia, kunhan vain opettajat ja rehtorit ja opettajan kouluttajat tietävät, mitä se tarkoittaa. Että ei ole vain satunnaista silloin tällöin olevaa osaamisen rakentamista, vaan se on sellaista, jolla on jatkuvuutta henkilökohtaiselle kasvulle, koulun kasvulle, yhteistyön rakentumiselle. Näin näkisin, että löydetään paljon mahdollisuuksia tähän jatkuvuuden kehittämiseen. Eli paljon on työtä edessä, mutta on paljon toivoa myöskin. Nämä kaikki puheenvuorot katsoivat vahvasti eteenpäin ja tuli hyviä näkökulmia tästä eteenpäin menoa varten. Joten näin joulun alla toivoa täynnä. Itse asiassa kaikki katsomme uuteen vuoteen ja uuteen foorumiin ja jatkamme tästä. Kiitos kaikille täällä olleille ja tästä hyvästä keskustelusta. Minä luulen, että nyt on aika toivottaa hyvää joulua kaikille ja menestystä opettajien koulutukselle ja opettajien tärkeälle työlle, maailman parhaille opettajille. Kiitos.